Loistava ilo toivottaa tervetulleeksi tänne Teknisen korkeakoulun ja Aalto-yliopistoon yrittäjäneuvossa yksi meidän oman ajan todella suurista suomalaista, Kirsti Paakkanen. Tervetuloa, Kirsti. No, kunnianarvoisat kuulijani, mä haluan sanoa teille, ilman teitä, rakkaat ihmiset, mä en olisi koskaan tässäkään korokkeella. Eli lähdetään siitä, että ihan oikeasti minä haluan sanoa, että mä luotan Suomen nuoriin ja mä olin hyvin ylpeä Suomen nuorista ja kaikista teistä, rakkaat suomalaiset. No siinä oli ihanat sanat. Mä olin nyt liikuttunut, eikä ole kunnollisesti aloitettu vielä. Siis meidän tarkoituksemme siis tässä on vähän samantyyppisesti kuin viime viikolla, kun Tuula Terhi oli täällä meidän vieraana, niin että me puhumme Kirstin kanssa elämän suurista kysymyksistä ja toivomme, että hän omaan kokemuksensa ja kehityskertomuksensa kytkeytyä, niin valottaa sellaisia näkökohtia, jotka vie sitten ihmisiä eteenpäin. Ja sitten kun me olemme keskustelleet jonkun aikaa, niin avaamme tämän tilanteen yleisökysymyksille. Mutta meidän nyt yleisteemana oli tässä unelmat. Ja hetken päästä, Kirsti, mä pyydän, että jos sä kuvaat sun omaa asennetta unelmiin, mutta sitä ennen, niin mulla on täällä mun luennolla aina tehty yksi sellainen sanoisiko lämmittelevä pienoistapahtuma, joka täältä edestä on siis suuremmoinen seurata, et ole tarkkana hetken päästä, kun tässä käynnistyy aivan sensaatiomainen hellän dynaaminen kohtaamishetki, jonka siis rakenne on se, että ihmiset nousee ylös, sitten alkaa aivan raivokkaasti poskisuukottaa toisiaan. Ja siellä nähdään Kimmi Five-tervehdyksiä ja muita voimahalauksia, niin teenpäs kaitat ystävät sinne hellän dynaamisia kohtaamisia. Loistavaa, loistavaa. Niin siis Kirstihän on, kiitoksia, tämä oli hieno. Siis Kirstihän on siis nimenomaan niin, yrittäjä ja tietysti kaikki me muistamme sen huikean tavan, millä hän nosti Marimekon niin, kukoistukseen. Sitä ennen hän oli luonut Vomena-nimisen menestyvän mainostoimiston edeltävässä vaiheessa, mutta tässä on sellaista unelmallisuutta, mutta Kirsti, kerro vähän sun, mitä sä ajattelet siis unelmista, mitä ne merkitsevät sulle ja miten ne on ehkä ilmennyt sun elämässä? No ensiksikin tietysti, jos otsikoisin itseni byrokraatiksi, niin mä puhuisin tavoitteesta, mutta sitä minä en halua edes. Unelmat ovat huomattavasti suurempia ja ihanampia. Ja olin jo ihan nuori, kun olin pienessä kodissa Keski-Suomessa vanhempieni kanssa, niin minulla oli sitten tapana sulkea ovi ja mä silloin jo unelmoin. Ja ne unelmathan ovat siitä niin merkillisiä, että mulla ei ollut aavistustakaan siitä, mitä tulee tapahtumaan. Mä vaan unelmoin suurista asioista. Ja tämmöinen kiinalainen sanalasku sanoi, että ellei meillä ole unelmia, niiden ei ole koskaan mahdollisuus toteutua. Ja uskokaa tai älkää, niin suurin osa mun unelmistani on ylittynyt. Ja se on se suuri, ihana asia, koska tietysti silloin kun sinä rakennat niitä unelmia, niin samalla sä pyrit siihen päämääräsi. Anteeksi, mulla on vähän ääni poissa, kun mä menin uimaan tässä. Vähän kylmiä vesiä. Joka tapauksessa, kerronko vielä tämmöisen bisnesunelmajutun? No kun sitten kun minä ostin Marimekon 1991,
Se oli syyskuun 28. päivä. Ja jo seuraavana päivänä menimme pankkiin, koska eihän mulla ollut rahaa, eikä vuorineuvos isää, joka olisi rahoittanut. Jolloin mä olin tällaisten suurten bisneskurujen kanssa niin kuin kaksi hallituksen jäsentä oli mukana, niin ja sitten oli tämmöinen hirveän tärkeä neuvottelu, ja pankinjohtaja, se oli hyvin virallinen tilaisuus, ja pankinjohtaja kysyi, että no, minkälaisia tavoitteita on, niin mä sanoin, että mulla ei ole mitään tavoitteita, mulla on vaan unelmia. Ja silloin mä näin, että tämä arvokas herra liituraidassaan oli sen näköinen, että pieleen menee. Ja äsken tuolla joku sanoi mulle tuolla, kun tervehdimme, että eihän sinun varmaan kukaan uskonutkaan, ja näinhän se oli. Mutta siitä huolimatta itse olen sitä mieltä, että asetin suureksi unelmaksi sen, että Marimekko menestyy ja nousee siitä ahdingosta. Marimekko oli konkurssikypsä. Saisitko sä sen, Tiina, sen käyrän sinne tässä? Jos hiukan tässä näyttäisin teille, tämä on koko Marimekon historian tuloskäyrä. Marimekko perustettiin 51. Ja armiratian aikana, se oli ensin heti sota-ajan jälkeen, hyvin, hyvin niukkaa toi tuloksen tekeminen, ja sitten se oli kuin vuoristorataa. Sitten tuli Amerin aika. Ja uskokaa tai älkää, niin mä ostin sen silloin, kun sitä viivan tuolla alakulmassa. Ja kyllähän mä ymmärrän niitä ystäviä ja kylän miehiä, jotka olivat sitä mieltä, että ei tästä mitään tule. Mutta sitten te näette tämmöisen oikein pienen vihreän pylvään. Uskokaa tai älkää, niin silloin mä olen ollut elämäni onnellisin. Oli kulunut 8 kuukautta siitä, kun ostin sen 28. päivä syyskuuta 1991. Ja me olimme plussalla 193 markkaa. Mutta me olimme plussalla. Se oli niin mahtava se henkilökunta, se sitoutui niin kuin siihen yhteiseen unelmaan, päämäärään, ja me onnistuimme. Ja sitten me pidimme yhdessä semmoiset oikein huikeat kiitosjuhlat Haikon kartanossa. Meillä ei ollut mahdollisuus jakaa rahastipendejä, mutta me jäin sellaisia rakkauden stipendejä, että esimerkiksi autonkuljettaja sai niskahierontaa, kirjanpitäjä, tilihenkilö pistettiin savikylpyihin ja niin edelleen. Eli yksi hirveän tärkeä asia, niin kuin siinä startissakin, oli se, että me teimme yhdessä. Ja he näkivät, että päällimmäinen ja tärkeä asia oli niin kuin toisesta välittäminen. Ja jos sallitte, että mä hyvin naivi myöskin, koska meinaan puhua rakkaudestakin tämmöisen kovan bisneksen aikana. Ja se on se, musta se yksi tärkein asia. Mä olin tuon Tiinan häissä kesällä. Ja sitten siellä hääpuheessaan pappi puhui hyvin kauniisti. Ja mä sain melkein herätyksen siellä penkissä, kun se pappi sanoi, että semmoiselle Raamatun kohdan luki, että vaikka sä puhuisit enkelin kielellä, mutta jos siitä puuttuu rakkaus, se on turhaa sanojen helinää. Ja tämä on kuulkaa niin hirvittävän tärkeä asia tuossa yrittämisessä, kun se yritetään aina, toi yrittäminen, eriyttää muusta elämästä. Kun siinä on kuitenkin kaikki samat lainalaisuudet kuin meidän jokapäiväisessä elämässä. Nyt puhut sinä, kun mä menen. Rakkausajattelu yrittämisessä. Tämä on siis aika järisyttävä näkymä. Miten sä, Kirsti, liittäsit tämän ajattelun sun kotitaustaan? Koska usein, kun olemme keskustelleet, sä oot viitannut sun äitiin, sä oot viitannut sun isään,
sitä usein puhunut tästä sun taustasta Saarijärvellä, että siis koska kuitenkin rakkaus on siis sellaisena on niin vahvasti ihmisen persona suhdetta koko todellisuuteen koskeva asia, niin voi kuvitella, että siellä on sitten yhteyksiä sun omassa tapauksessa, niin siellä perhetaustasta. Kerro sun tästä sun perheestä. Niin, minun taustani on hyvin vaatimaton. Mä oon työläiskodista. Ja mun isä oli 52 ja äiti 46, kun mä oon syntynyt. Ja minusta tuli kuulkaa heti kerralla iltatähti, koska meidän äiti oli sitä mieltä, mitä pieniäkin asioita mä tein, että ne oli ihmeitä. Ja hän on muun muassa kirjoittanut minun aforismikirjan takakanteen, että tee joka päivä ihme, pienikin. Ja se on se hirvittävän tärkeä asia, että mä sain hirvittävän vahvan tämmöisen kannustuksen ja semmoisen vahvan itsetunnon niin kuin sieltä köyhästä pienestä kodistani. Ja se oli niin rakkauden täyttävä koti, ja jos haluaisin sanoa ne niin, että vastapainona oli rakkaus ja raha, niin kyllä tänä päivänäkin olen edelleenkin sitä mieltä, että nämä mun molemmat yrittäjämenestystarinoita on perustunut siihen, että ykkösasia on aina ollut rakkaus. Ja mä halunnut sanoakin tämmöiseen oman vähän aforismihenkisesti sen, että jos ensimmäisenä ajattelee rahaa, niin se menee pakoon. Mutta jos ensimmäisenä ajattelee sitä, miten tekee sen työn, millä hartaudella ja antaumuksella, niin se on se, josta se onnistuu. Ei siitä, että on laskelmoiva ja ensimmäisenä ajattelee rahaa. Ja kyllä se on kantanut minua, se kodin hieno kasvatus ja elämä, vaikka se oli, tehtiin siellä kodissa ilman rahaa, niin siitä huolimatta niin kun tänä päivänäkään mulla ei ole kyllä ihan hirveän hyvää suhdetta rahaan. Kuvailen niitä sun vanhempia persoonina. No, ensinnäkin mun äiti oli uskovainen. Ja isä oli tämmöinen elämää rakastava maailmanmies. Et joskus otti oikein kunnolla Pohjanmaan kautta, niin kuin suomalaisen miehen kuuluukin vähän välillä. Mutta että mä näin koko skaalan kotona kyllä. Ja tietysti vaikka niin kuin meillä oli tämmöinen niin kuin kotihenki, että meille niin kuin oli tällaiset perusarvot niin kuin erittäin tärkeitä ja niistä pidettiin kiinni ja niistä muistutettiin ja niin edelleen. Mutta kyllä minun täytyy sanoa, kun mä olin aika villinuori, jota en ole päivääkään muuten katunut. Ja jos vaikka olisi ollut 20 kilometrin päässä tanssit, niin kyllä mä varmasti pääsin sinnekin. Mutta sitten esimerkiksi oli kaikkein vaikein juttu, kun äiti pisti radion pyhäaamuna soimaan hirveän kovaa Jumalan palveluksen. Ja mä olin just nipin napin ehtinyt tansseista kotiin. Tämä perhe-elämä oli semmoinen niin kuin suvaitseva ja ymmärtävä. Mutta silti kuitenkin meillä oli rajat ja sitten nämä arvot oli tärkeät, jotka on myöskin kantanut mukanani. Yksi sun tällaista henkilöominaisuuksista, tuskin tämä nyt on mikään sellainen salaisuus, niin on asia, mikä mun meni ehkä 10 vuotta sen havaitsemiseen. No. Ja se oli se, että kun meilläkin oli kaikkia juhlia ja oltiin eri tilanteissa, mä en ollut huomannut sitä, että sä olet oikeastaan siis käytännössä siis absolutisti alkoholin suhteen. Koska sä bluffaat niin mestarillisesti kaiken aikaa. Kaikki luulee, että se on pikku hiprakassa.
Kerro tästä sun suhteesta alkoholiin, jos näin saan sanoa. No se on niin surkea juttu, että täytyykö sellaisetkin kertoa? Kyllä. No niin. Saarisen kanssa on hirveätä esiintyä, koska hän kaivaa kaikki merkilliset asiat esiin. No, mä olin 16-vuotias ja mä olin ilmoittautunut Kruunohan keskikouluun, niin kuin iltakouluun. Ja, ja sen kun mä kerron tän näille vanhoille vanhemmille, niin että mä lähden nyt pääkaupunkiin, niin sehän oli hirvittävä järkytys. Koska kuitenkin he eivät olisi millään niin kuin päästäneet mua omien silmiensä alta niin kuin mihinkään. Mutta sitten tapahtui tällainen, että mä olin maalannut kynteni kirkkaan punaiseksi. Ja sitten äiti näki ne siinä lähtöpäivänä, kun pahvilaatikko oli jo pakattu. Mulla ei ollut silloin attasia laukkua. Ja lähtöä varten. Äiti näki kynnet ja äiti alkoi itkeen. Nyt maailma on nielaissut minun lapseni. Ja hän haki isän puukon ja alkoi raaputtaa, ei hänelle mitään asetoneja ollut. Hän puukolla raaputti niitä kynsiä, sitä punaista väriä pois ja hän itki koko ajan. Ja sitten hän sanoi, että lupaathan mulle yhden asian. Kun sä menet sinne suureen kaupunkiin, että sä et koskaan käytä alkoholia. Ja mä lupasin. Ja se lupaus on pitänyt. Ja mä tuolla Ranskassakin, niin mä hoidan ihan samalla ja lupatein tämän asian. Mun ei tarvitse. Mä ehdotan tässä tämmöisiä väliaplodeja. Musta tämä on niin valtava tarina. Mutta sehän on siinä mielessä jännittävä henkilö, Kirsti, että sä oot sillä lailla aika posketon monella tavalla ja myös räväkkä sun otteessa, mutta sitten samanaikaisesti sulla on hirmuinen sellainen kurinalainen, arvopohjainen joku perusta, mistä käsin sä kaiken aikaa tulet. Niin mitkä on niitä sun arvomaailman, sä mainitsit jo tässä rakkauden, mutta ja unelmallisuus, mistä lähdemme liikkeelle, niin mitä muita asioita sä toisit sun arvomaailmasta esiin sellaista, mikä niin kun sä ajattelet sun elämää, mitkä on erityisellä tavalla kantanut sua eteenpäin? No yksi hirvittävän tärkeä asia, joka on ollut tässä bisnesmaailmassa mulle yksi erittäin ratkaiseva asia. On ollut sellainen, että Saarijärvehän tämä mun ihana rakas syntymäpaikka on hyvin luokkatietoinen paikka. Siellä on rikkaat rikkaita ja köyhät köyhiä. Ja siellä jos missä oli eriarvoisuutta silloinkin kun mä olin nuori. Että esimerkiksi kun mä olin kova esiintymään, mä lauloin ja tanssin ja harrastin kaiken näköistä siis todella siellä hienommassa paikassa nuorisoiden talolla. Niin sitten yksi rikas ihminen talon isäntä tuli sanomaan mulle, että sä kuulut työväen talolle. Ja sitten mä en oikein tiedä, mitä siihen pitää edes vastata kotikasvatuksestani huolimatta, mutta mä tulin kotiin ja kysyin isältä, että mitä tuommoiseen asiaan vastataan. Niin isä sanoi niin, että kukaan ei määrää sun paikkaas. Sä itse määräät sen, minkä oven sä pystyt avaamaan omalla elämälläsi ja omalla niin kuin sillä tavalla tehdä niitä asioita ja suhtautumisella toiseen ihmiseen. Ja tämä oli vasta alustus. Ja sitten kun mä perustin oman ensimmäisen yrityksen 69 mainostoimisto. Niin mähän en ymmärtänyt oikeastaan bisneksen periaatteesta paljoakaan. Ja mä tein niin kuin omat säännöt ja omat
nämä tapani tehdä tätä bisnestä. Mutta se yksi tärkein asia, joka heijastuu tästä edellisestä, oli se, että mä nostin työntekijät suureen kunniaan. Se on yrityksen paras pääoma, ja se on, jos nyt taas saan palata siihen rakkauteen, joka on sitä, että sä välität toisista, sä arvostat toista ihmistä, ja sä annat ihan oikeasti sen arvon niin kuin sille ihmiselle. Se on menestyksen salaisuus. Ja mä oon pystynyt todistamaan kahden yrityksen kanssa sen arvomaailman, joka yrityksessä on. Jos sulla on niin kuin oikea suhde siihen sun työtoveriin ja työntekijään, niin se on mieletön voimavara, joka yrityksessä on silloin. Ja nämä on sellaisia asioita, että mä kerroin sulle siitä presidentti Koiviston presidenttivalinnasta, joka oli, minä vuonna Koivisto valittiin presidentiksi? Valiko? Niin, just 82. Mulla oli silloin, mun mainostoimisto jo kovassa vauhdissa, koska mä perustin sen 69 ja se oli mulla 20 vuotta ja amerikkalaiset osti sen 87. Ja kun mä olin menossa sitten, mä asun tuolla Haakassa siihen aikaan, ja mä olin menossa sitten parkkipaikalle autoni kanssa, ja mä en silloin vielä tiennyt, että ketä mä äänestän. Ja sitten mä tein siellä semmoisen henkisen taistelun siellä autossa yksin, että mä oon nyt yrittäjä, menestyvä yrittäjä, mutta mä oon työläiskodista. Mulla oli hirvittävä ristiriita siitä, että mä siis todella ihailin ja kunnioitin Koivistoa, mutta kuitenkin mä en sinä päivänä tiennyt, että ketä minun pitää äänestää, jolloin mä menin kotiin takaisin. Mutta sitä enemmän mulle vahvistui niin kuin tämä voimakas tunne, jonka mä sain kokea siellä Saarijärvellä, siellä ihan oikeasti mun rakkaassa syntymäpaikassani. Mutta se, että paras elämä jatkossakin on se, että mä tiedän yrittäjänä, miten henkilöstöä kohdellaan. Ja nämä on semmoiset kaksi hirveän tärkeää asiaa. Mä en ole koskaan näistä aikaisemmin puhunut. Mutta tänä päivänä mä olen jopa huolissani, niin kuin sanotaan tästä, mitä Suomessa tällä hetkellä näkee, tästä eriarvoisuudesta ja siitä, mitä tapahtuu niin kuin työyhteisöissä. Ihmiset välittäminen asemaan katsomatta on se ehkä teema, mikä tulee tuossa läpi, ja nyt mitä sä sanoit, näin mä sen kuulin, oli, että nämä molemmat sun suuret onnistumiset mainostoimisto Voimennassa ja sitten myöhemmin Marimekossa, niin keskeisellä tavalla perustuu tälle arvomaailmalle, siis ihmisistä välittämiselle, niin heidän asemansa katsomatta. Osittainhan se tuli myöskin sitten, niin nyt mä otan vähän toisenlaista suunnasta tämän teeman, esiin siten, että silloin kun sä olit ostanut Marimekon ja sitten aloittanut siinä, ne yksi tällaisia operaatioita, mitä sulla oli tällainen, missä sä jaoit raitakakkua Marimekon myymälöissä. Siis uusi toimitusjohtaja ja omistaja jakaa raitakakkua niin kuin myymälöissä. Niin mä muistan tämän sen takia, koska mä olin itse aloittanut mun yritysmaailman operaatiot, silloin tapasin yritysjohtajia, jotka tietysti keskimäärin on mieshenkilöitä. Muistan, kun yhdenkin herähenkilö tuli ihan raivoisaan tästä, että eikö se Paakkanen tiedä, että mikä on niin kuin toimitusjohtajan homma. Että ei se nyt kuulu niin kuin jotakin kakkua jakaa.
Ja siis tämän, liittyen tuohon, mitä sä äsken puhuit, niin yksi sun piirre mun silmin on se, että et sä et kursaile tehdä sellaista, mikä jostakin näkökulmasta ei kuuluisi ikään kuin siinä asemassa olevalle ihmiselle, jos sun mielestä se vaan pitää tehdä. Ja siis tässä suhteessa sellainen toimintatapa, mikä sulla on, niin saattaa sitten synnyttää sellaisia seurauksia, niin kuin mä oon kuullut esimerkiksi, että joku henkilö jossakin Marimekon myymälässä, ja sitten sä tuut sinne niin kuin, sovittamaan tämän henkilön niin kuin asua, auttamaan sitten jossain siellä niin kuin lattian raossa kumartuen, että tämä helma pitäisi ehkä vähän tuosta lyhentää tai korottaa. Miten tunnistatko itseäsi tästä kuvauksesta? Ja totta kai mä tunnen, mutta mä ihmettelen, että professori mies kyselee noin hurja tyhmiä juttuja. Ensiksikin se, että tämä yritys, jossa mä palvelin, oli palveluyritys. Ja se on semmoinen hyvin tärkeä asia, että niin yrityksen henkilöstöön nähden kuin asiakkaaseen nähden, kyllä minusta toimitusjohtaja ei ole mikään toimitusjohtaja, jos se asettuu niin kuin asiakkaidensa ja henkilöstönsä yläpuolelle. Että kyllä semmoinen pitää lähteä sieltä alhaalta päin se johtaminen. Täällä on muuten mun ystäviäni, jotka olivat ensimmäisessä kakunjakotilaisuus, ja ne on noita teekkaripoikia. Noskapas kuulkaa seisomaan, heillä on Marimekon puvut päällä. Ja mulla on sellaisia kuvia, kun he nosti mua ilmaan siellä kakunjakotilaisuudessa. Niin Mutta oliko nämä samat, oliko nämä syntyneetkään vielä silloin? Ja kuulkaas, he nosti niin korkealle ilmaan, että on semmoinen yksi lehtikuva, jossa näkyy mun bikinitkin. Et kiitos vaan hirveästi niistäkin mainoskuvista. No, joka tapauksessa niin tämä kakkujuttu, kuulkaas, se oli hienoin, yksi niistä mun hienoimmista keikoista asiakkaita tapaamaan. Kun me kierrettiin ympäri Suomea, ja se laitakakku tulee siitä, että tämä Armiratian perustaman Marimekon yksi tunnetuin tuote on tämä raitapaita. Ja sen takia niin se oli tehty se raitakakku, niin että se oli kermasta ja vadelmasta ne raidat sitten siinä. Se oli, ja sitä jaettiin niin ympäri Suomea. Et mä samalla esittelin, että mä oon nyt puikoissa ja toivotin heidät tervetulleeksi Marimekkoon, niin kuin siihen minun Marimekkooni. Sitten minun on pakko kertoa, miten upeita juttua siitä tapahtui. Kun mentiin esimerkiksi Vaasaan, niin siellähän ihmiset on hyvin pidättyväisiä. Ja et he eivät ole kauhean sellaisia, että ne alkaa heti siellä sylellä ja halailla. Ja ei kuten meidän luennolla täällä siis ilmeisesti. Ne ei ole semmoisia kuin saarinen. Ja minä sinne jäin kakkoa, mulla oli semmoinen Marimekko uusi jakku päällä, semmoinen samettinen. Ja sitten semmoinen yksi rouva, ei se katsonut mua silmiinkään, se tuli ja otti sen kakkupalan. Ja sanoi, että saanko mä pannaa tämän kirjeen tuonne teidän taskuun? Mä sanoin, että totta kai. Ja siinä kiittelin ja toivotin tervetulleeksi kaikkea. Ja hän oli hyvin pidättyväinen koko ajan. Hän meni pois. Minulla oli pakko mennä takahuoneeseen lukemaan, mitä kirjeessä luki. Siinä luki, kyllä on, kuulkaa, ihanaa, että te otitte sen Marimekon, ostitte. Mutta hän ei voinut sanoa sitä. No sitten mä olin Joensuussa. Ja tämä meidän maa on siitä niin ihana. Ja se on niin tosi upeata, että tutustua näihin asiakkaisiin. Kun mä tulin Joensuuhun, niin siellä tulee semmoinen rouva ja sanoi, katohan siihen, kun mie on ommellut sulle ihanat villasukat, kun siihen pidät niitä korkeita kenkiä. Ja sitten kato, tässä on sulle karpaloita, niissä on kuule todella vitamiineja. Ja hän oli oikein taas tommonen ja siinä piti halata ja vaihtaa niinku
Eiköhän me vaihdettu osoitteitakin. Et siis koko Suomi on sikäli merkillinen, että kaikilla näillä paikkakunnilla on niin kuin erilainen tunnelma ja erilaiset ihmiset. Ja se oli mulle erittäin rikastuttava matka. Mä ymmärsin, minkälaisille ihmisille mä tein työtä. Mut yksi sun piirrehän tuossa tulee esiin, ja se on se, että et se mikä jollain ihmisellä on jonkun kannalta katsoen heikkous, esimerkiksi sen takia, että se henkilö on vaikka niin varautunut, niin tyypillisesti mä sanoisin, niin ei ikään kuin, sä et anna sen hämätä. Sä et ikään kuin jää katsomaan sitä piirrettä niin voimakkaasti, vaan ikään kuin etsit sieltä takaa sen ihan uuden siemenen siinä ihmisessä. Et nyt sä et kuunnellut, vaikka mä esitin niin kuin briljantin pointin susta. Mutta mä tiivistän sen vielä. Siis se briljantti pointti on se, että kun ihminen lähestyy toista ihmistä, niin tietysti voi olla niin, että et sä saman tien hahmotat sen toisen ihmisen vahvuudet ja oot innostunut niistä vahvuuksista. Mutta sitten voi käydä niin, että siinä toisessa ihmisessä jostakin syystä on sellaisia heikkouksia, jotka nouseekin sitten päärooliin, jonka takia se juttu ei lähde käyntiin. Esimerkiksi sen takia, että se toinen on niin vaikkapa estynyt sanomaan mitään vaikka. Niin yksi sun piirteet mun mielestä on se, että sä et halua jäädä ikään kuin siihen pintaan kiinni, vaan haluat etsiä sieltä takaa sen, sanoisinko, ihan uuden siemenen, jonka kautta sitten se tilanne lähtee käyntiin, kun se ihminen kokee, niin sit sun tavasta lähestyä häntä, niin arvonantoa. Ja näin ollen hän pystyy sitten antamaan itsestään sitä, mikä on hänestä parasta, joka loppujen lopuksi aina tietenkin lähtee sieltä hänen ihanuuden siemenistään, eikä siitä, joka monta kertaa on pintaa. Ja tämä on siinä suhteessa tärkeä asia, että koska suomalaisessa on paljon sellaista, mikä monen mielestä on heikkoutta just sosiaalisesti ja ilmaisullisesti, mutta sehän ei koskaan siihen niin kuin heikkouteen jäänyt tuijottamaan. Tuo on niin hirveän monimutkaisesti sanottu, niin kuin tiedätte, katsokaa tieteellisesti oikeastaan. Niin, mutta kuitenkin mä nyt niin kuin haluan vastata näin siihen, että esimerkiksi yritysvetäjän yksi niin kuin tärkeimpiä ominaisuuksia on se, että sä todella niin kuin jaksat niin kuin mennä niin kuin tähän juttuun niin kuin pidemmälle kuin se, että sä vaan määräilet tai jakelet niitä suuria viisauksia, vaan siis kyllä se on sitä, että kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä esimerkiksi, jos vaikka puhutaan nyt tästä viimeisestä yrittämisestä, niin Marimekosta, niin mä en olisi koskaan onnistunut, ellei mulla olisi ollut sellaista suhdetta niihin ihmisiin. Ja jos nämä ihmiset niin kuin ei olisi sitoutuneet ja tuleet mukaan. Ja se oli jo alkoi siitä ensimmäisestä tilaisuudesta. Se oli semmoinen, että kun Suomen lain mukaan, kun tehdään näitä kauppoja, suuria kauppoja, niin kuin tämäkin nyt ainakin mulle se oli hyvin suuri kauppa, niin mä menin ensin Ameriin ja siellä oli hirvittävän hienot neuvottelutilat, uppoavat sohvat ja mustapukuiset hallintoneuvoston herrat, joita oli 18. Mä olin yksi. Menin hameissani siellä. Ja sitten oltiin niin kuin sovittu siinä, että tässä on nyt kauppakirjat. Voisiko mä tutustua niihin? Ja mä tutustuin. Ja en mä pystynyt sinne oikeasti tutustumaan ollenkaan. Mä jotain vaan sieltä luin. Sitten lähdettiin Marimekkoon ilmoittamaan henkilökunnalle. Silloin ei tarvinnut kirjoittaa vielä alle mitään papereihin, kun pitää käydä ensin kertomassa niin kuin henkilökunnalle. Ja sitten tultiin Marimekkoon. Ja se oli kuulkaa hirvittävän niin kuin suuri se ero. Marimekko oli erännyt ahdingossa, tehnyt tappiota niin kuin siinä vuodessa vielä. Se oli tehnyt 6 vuodessa tappiota 200 miljoonaa Suomen markkaa ja vielä siinä vuodessa, kun mä ostin sen syyskuussa, niin 30 miljoonaa Suomen markkaa. Ja julkisessa mediassa, TV:ssä,
oli sanottu, ja kai muissakin medioissa, että marimekko myydään kokonaan paloina tai lopetetaan viikkoa aikaisemmin. Ja sitten tämä henkilökunta oli kutsuttu Marimekko-taloon Herttoniemen toiseen kerrokseen. Ja siinä mä sitten seison niiden mustapukujen herrojen kanssa. Sitten koko hallintoneuvosto tietysti ei tullut mukaan, oli toimitusjohtaja ja varatoimitusjohtaja ja ihan tarpeeksi niitä mustapukuisia herroja. Ja mä seisoin siinä ja niiden kanssa ja mun edessäni seisoi semmoinen ihmisryhmä, kumaraisia, onnettoman näköisiä ja kaikki oli kuin luontoretkeltä tulossa. Siis ei ollut minkään näköistä semmoista niin kuin business soundia. No pääjohtaja Laiho oli silloin pääjohtaja, alkoi kertomaan mun karrierilistaa. No, jolloin mä kauhistuin ja mä sanoin, että anteeksi, saanko mä puhua itse? Ja hän antoi mulle luvan. Ja sitten mä sanoin tälle ihmisryhmälle, että mä en osaa koko alaa. Mä en ole ikinä ollut tekstiilien kanssa tekemisissä. Muuta kuin mä oon hoitanut tämmöisellä abstraktisella tasolla mainostoimistossa näitä asioita. Jolloin mä sanoin, että te olette niitä osaajia ja minä olen markkinointi-ihminen. Ja tiedättekö mitä? Me näytetään yhdessä taivaan merkit. Ja silloin mä näin niin kuin ensimmäisen kerran semmoisen ryhtiliikkeen siinä ryhmässä. Ja sitten kun mä lähdin siitä, niin ihmiset juoksi mun perääni ja toivottivat mut tervetulleeksi. Ja siitä alkoi meidän tämmöinen yhteinen, sanotaan henkinen taistelu tästä niin sanotusta suuren unelman toteuttamisesta. Mutta sinullahan täytyy olla valtava usko siihen, että sä pystyt sen tekemään, koska se silloin kuitenkin näytti niin siis toivottomalta monien silmiin. Niin mitkä oli niitä asioita, mitkä sen sun uskon mahdollisti? Kun sä et tuntenut alaa sillä tavalla ja sit se on valtavan tappiollinen yritys, niin minkä takia sä uskoit, että se pystyisi onnistumaan? Se, mikä sitten tietysti me tiedämme jälkikäteen, todellisuudessa onnistuikin. Mutta mistä sä löysit ne voimavarat uskoa, että sä pystyt sen tekemään? No mun täytyy sanoa se, että nyt tulisi, täällä on aika paljon nuoria naisiakin, niin mä en opeta koskaan ketään, enkä pystykään opettamaan, mutta sen verran sanoisin, että olkaa hyviä äitejä. Siis minun äiti sanoi minulle, kun minä perustin ensimmäisen mainostoimistoni Pomenan, niin hän oli ainoa henkilö, jolta mä kysyin, että äiti, rakas, uskallanko perustaa omaa yrityksen? Äiti sanoi, että kyllä, ilman muuta. Mä sanoin, kuinka sä äiti, yksinkertainen maalaisäiti, uskallat niin kuin sanoa näin varmasti sen. Äiti sanoi, sua ei ole luotukaan epäonnistumaan. Sanokaa lapsellenne niin. Koska sekä on kantanut minua kanssa, kun mä siinäkin Marimekossa sitten sen ihmisryhmän kanssa niin kun lähdin liikkeelle, niin mun täytyy sanoa, että mä uskoin niihin ihmisiin. Ne oli ihan oikeasti osaajia. Siellä oli ihmisiä, jotka oli ollut 20 vuotta, 30 vuotta, kun mä jäin niitä lautasia sitten joka vuosi heille semmoisia niin kun ansiosta siitä pitkästä työrupeamasta, niin siellä oli sellaisia ihmisiä. No he osasivat sen asian ihan oikeasti. Mun pitää antaa tilaa niin kuin vetäjänä sellaisille ihmisille, jotka osaa, koska mä en osannut. Ja minä myönsin sen. Mutta jos mä olisin heittäytynyt toimitusjohtajaksi ja kävellyt siellä ja lyönyt rintoihin, niin että mä oon kuulkaa se kuuluisa Paakkanen, jolla oli se hirveän hieno mainostoimisto, niin minä tiedän ja minä osaan. Siellä ei ole tapahtunut yhtään mitään. Et ihmisen täytyy olla vahva sillä lailla tunnustamaan myöskin sen, jos ei itse niin kuin ole vahva ja pitää uskaltaa käyttää niin kuin niitä ihmisiä ja antaa niille arvo ja antaa niille tilaa, että he vievät sitä yritystä eteenpäin. Ei siinä sen kummempaa kuule poppakonstia tarvita. No sano kuitenkin siis, että miten mä tämän muotoilisin, että
siis jotkut, uskallanko minä oikein sanoa tätä, mutta kun sä olet itse siis valtava tunneihminen, niin miten sitten sen, kun sä olet valtava tunneihminen, niin voi kytkeä siihen kurinalaisuuteen, mikä on taas välttämätöntä, että tuollaista bisnestä pystyy menestyksellisesti pyörittämään. Eli miten kytkeä ikään kuin järki, kurinalaisuus, rakenne, sen tyyppiset asiat siihen siis tunneohjautuvuuteen tai tunteiden voimaan, mikä sussakin on niin ilmeinen iso asia? No ensinnäkin tietysti se, että se on hirvittävän tärkeää, siis oikeasti se, että on niin kuin tunneihminen. Ja sun täytyy itse niin kuin ymmärtää sellainen asia siinä, kun sä lähdet niin kuin siihen työskentelyyn. Sulla on aina vastassa tunteva ihminen, jolla on suuret tunteet. Ja miten sä kohtelet sen ihmisen tunteita, koska enimmät ristiriidat ja enimmät niin kuin sairaudet ja kaikki tulee siitä, että ihmisen tunteita kohdellaan huonosti. Ja sehän on hirvittävä voimavara, jos se käytetään oikein. Ja sehän on, niin kuin, se on hirvittävän suurta taidetta ja tiedettä, että sä osaat niin kuin suhtautua siihen ihmiseen ja niin kuin käsittelet sitä sen sillä tavalla, annat hänelle kiitosta ja tunnustusta ja arvostusta. Niin hänhän pystyy toimimaan ihan toisella tapaa. Mulla on ihan pieni esimerkki tuolta Marimekostakin, kun me tehtiin hyvin pitkälle niin kuin yhdessä aina yhdessä näitä juttuja. Ja sitten oli yksi sellainen henkilö, joka oli hyvin pätevä ihminen kaikella tapaa. Mutta hän sanoi usein mulle, minä en ole luova. Ja sitten hän tuli taas, mä annoin hänelle yhtä tehtävää. Siis mähän osaan olla myöskin kuule tulisielu. En mä niin kilttiä aina. Mä voin kuvitella kyllä sen. Että mä aina niin kilttiä. Ja sitten tuli, hän oli siinä sitten. Ja kun mä annoin sitä tehtävää, niin hän sanoi, että kuule, mä en osaa tehdä, että minähän olen niin kuin mikä merkonomi se nyt oli, talousmerkonomi, mikä sen oikea nimi on, mutta joka tapauksessa niin kuin laskentamerkonomi, joo. Hän on laskentamerkonomi, en minä osaa tätä tehdä. Minä sanoin, että kuule, sä osaat. Ja sitten mä katsoin, onko se tuolla vielä, niin ei. Niin mä sanoin hänelle, että kun jokaisessa ihmisessä on ainutkertaista osaamista, ainutkertaista luovuutta, ja mä sanoin, että sinulla on just ne ominaisuudet, että sä osaat sen tehdä. Ja hän lähti siitä, ja mä sanoin, että tulet sen asian kanssa sitten mun luokseni, kun se on sun mielestä valmis, ja hän tuli. Ja tiedätkö, mun täytyy sanoa, että se oli uskomaton juttu, mitä siinä ihmisessä ratkesi. Siis hän niin kuin kerta kaikkiaan muuttui täydellisesti, ja hän jaksaa kertoa sitä jatkuvasti itsekin, miten hän niin kuin sitten, kun hän onnistui 100% siinä asiassa. Eli meillä on itselle kullekin tämmöisiä, meillä on vähän myöskin koulutuslaitoksissa, en mä nyt hirveästi haluttaisi nyt kritisoida koko maailmaa, mutta vähän sellaista byrokratiaa, että ei niin kuin kannusteta ihmisiä uskaltamaan ja niin kuin yrittämään niin kuin ohitse sen, mitä luulee osaavansa. Ja yksi asia, mitä minä voin sanoa ihan oikeasti, että tämä on ihan suuri totuus, että Marimekko onnistui sen takia, koska siellä ihmiset sai tehdä, heille annettiin tilaa ja heidän lahjojaan käytettiin, koska siis meillä on, niin kuin sanoin, kaikilla ainutkertaisia lahjoja. Teidänkin vieressä istuu tällä hetkellä suuri lahjakkuus, jokaisen teidän vieressä. Miettikää vähän. Se on ihan totta.
rohkaisevuuden voimaa ja taas toisaalta niin niiden uskomusten, mitä ihmisillä saattaa olla kaventavina, niin ikään kuin estävä voima on teema, mikä tuossa tuli äsken esiin. Josta mun tulee mieleen siis, ja sä kerroit joskus mulle, niin tästä sun opettajasta Saarijärvellä, herra Sillantaus, joka, kun mä tuossa tätä varten vähän kävin aineistoja läpi ja sitten verkosta etsin, niin mitä siellä olisi Saarijärvestä, niin siellä itse asiassa oli tästä opettaja Sillantauksesta niin useampi henkilö hyvin innoittuneesti puhui, että kuinka suuri hänen tämmöinen rohkaiseva vaikutus oli ollut. Niin kerro vähän opettaja Sillantauksesta. Joo, opettaja Sillantaus. Hän oli elämäni miehistä melkein menee Saarisen edelle. Hän oli Taavi Sillantaus. Ja hän oli maailman paras opettaja mun mielestäni. Ensinnäkin minä olin niin kauhean innostunut ja innokas kaikista asioista, että jos silloin olisi ollut tämmöinen termi kuin häirikkö, niin mun otsikkona olisi ollut, että häirikkö. Elikkä hän osasi suhtautua minunkin siis todella niin kuin hienosti, että hän käänsi nämä kaikki mun häiriköitini niin mun suureksi innostuksekseni ja niin kuin voimakseni. Ja mä rakastin häntä yli kaiken. Mutta sitten tapahtui tällainen juttu, että niin, mä voin vielä kertoa tästä opettajasta ekaksi. Niin hän piti meille esimerkiksi, mä rakastan luontoa yli kaiken. Ja sehän tietysti johtuu siitäkin, että mä oon syntynyt metsään, voi sanoa, Saarijärvelle. Ja hän vei meitä aina koulussa. Me tehtiin perunaretkiä, paistettiin nuotiolla perunoita, maalattiin vanhoja latoja. Koko ajan niin kuin me oltiin luonnossa, niin kuin monta tuntia aina joka päivä. Ei nyt ihan joka päivä, mutta hyvin paljon. Ja hän oli niin kuin itse myöskin maalas, niin kuin, että hän oli taidemaalari. Mut sitten tapahtui tällainen Taavi Sillantauksen kanssa, että hän sairastui hyvin vakavasti. Ja hän joutui sairaalaan. Ja mä sitten ostin semmoisen kirjan ja kiersin koko koulun ja kaikilta vaadin, että pitää kirjoittaa siihen kirjaan tervehdys, että mä vien sen rakkaalle Taaville sairaalaan. Ja sitten ne, jotka ei osannut niin kuin kirjoittaa, niin mä kirjoitin itse sitten heidän puolestaan tämmöisiä värsyjä ja aforismeja ja muistoja ja kaikkea tällaisia. Ja sitten mä keksin yhdenkin sellaisen, joka on niin kuin, jolle kaikki pilkkas maa melkein, niin tämä oli näitä mun kirjallisia lahjakkuuksia, niin se värsy oli sellainen, että rukoilijat, se oli se, että kastin nousee aamuin päälle nurmein kukkaseen, niin myös sinä heräät kukkaseen sekahan. Ja sitten siitä tuli semmoinen oikein pila koulussa, että ne kauhean meillä lausui tätä värsyä. Mutta sitten tapahtui, kuulkaa, hieno episodi tämän jälkeen. Hänen poikansa Pentti Sillantaus oli kokoomuksen, oliko se puheenjohtaja? Kokoomuksen, joka, mikä? Niin, kansanedustaja. Sitten se oli myöskin kokoomuksen niiden joidenkin päälliköiden, joku päällikkö se oli siellä kokoomuksessa. Muuten se niitä Sillantauksen poikia on yksi tällä hetkellä Helsingin Sanomien toimittaja. Näkyy olevan siinä lehdessä lukea. No, joka tapauksessa niin tämä Pentti Sillantaus oli löytänyt sitten isänsä tavaroista niin tämän muistikirjan. Ja hän lähetti minulle sen semmoisen niin kuin eduskunnan kompliment kortin kanssa, jossa luki, että lue tämä sun tarinas, mitä sä oot kirjoittanut. Ja sitten siinä oli se hänen tervehdys. Ja se mun muistovärsy siinä kirjassa oli, että rukoile ja työtä tee, niin työsi onnistuu. Majastakin matalasta linna valmistuu. Ja hän niin kuin laittoi siihen sitten niitä omia kommenttejaan, että hän oli kauhean niin kuin sillä tavalla iloitsi niistä
jopa yritysmenestyksestä, niin että, koska se oli sit sitä aikaa jo. No niin, mitä muuta kaivelet esille? Minusta toi on niin innoittava tarina monella tavalla. Kiinnittäkää huomiota siihen, että siis mun kokemuksen mukaan monta kertaa niin sellaisille ihmisille, jotka elämässä on tehneet mittavia asioita, niin voi olla joku sellainen innoittaja, josta kukaan oikeastaan ei tiennyt mitään, mutta joka sitten ilmenee sen jonkun henkilön, ketä tämä innoitti, kautta. Ja tässä suhteessa minusta on hirveän olennaista niin myöskin nähdä niihin vaikuttavuuksiin, mitä sitten kullakin itse asiassa on, koska sä et tiedä sitä naapurista kovinka paljon kuitenkaan käytännössä. Jos saatkin sitten suhteessa siihen naapuriin innoittajaan, niin kukapa tietää, mikä se kantavuusvaikutus kaiken kaikkiaan on. Yksi asia. Se toinen asia sitten kistissä, niin minusta on hirmuisen huomionarvoinen ja monissa muissakin sellaisissa vaikuttavissa ihmisissä, mutta kistissä minusta erityisen paljon, niin on se, että se usein palaa joihinkin tällaisiin ikään kuin kultakimalteisiin energialausahduksiin, ja jotka sitten niin saattaa olla siis jostakin kymmenien vuosien takaa jostakin tietystä tilanteesta, missä se on ehkä saanut dramaattisen sisällön se joku tietty lause, mutta se sun kyky on ikään kuin tämmöistä herkkyyttä sille, kun se tilanne tulee, jossa joku tuollainen voimalauseke esittäytyisi, saat siitä kiinni ikään kuin kopin, ja sitten sen kanssa vahvistunna kuljet eteenpäin. Niin, että tämä rukoilija työsi tee on minusta yksi esimerkki siitä. Ja sitten se kiinalainen sanalasku, minkä sanoit aikaisemmin, unelmiin liittyen on toinen. Ja onko jotain muita sellaisia sun kannalta katsoen elämän filosofisesti, elämän asenteellisesti olennaisia kiteytyksiä? Yksi sun piirrehän on esimerkiksi aikamoinen pelottomuus, tai et siis et se tavallaan, voisiko sanoa, niin kuin, et halua antaa pelolle voimaa, vaan se olet nimenomaan siis rohkea, niin onko tältä suunnalta jotakin? Sarne muistaa nyt yhden jutun taas tuossa, niin se haluu kuulla tämän, kun on tämmöinen myöskin kiinalainen sanalasku, että kun mä oon sanonut Saariselle, että mä en pelkää koskaan mitään. No siihen tietysti on monia syitä ja seurauksia, mutta semmoinen kiinalainen sanalasku on, että jos sä jotain oikein haluat ja toivot, niin se toteutuu. Ja jos sä jotain oikein pelkäät, niin sekin toteutuu. Mutta nyt mun täytyy kertoa teille hyvin tärkeä asia. Silloin kun meillä oli se kiitosjuhla siellä Haikon kartanossa, niin sitä edellisi sellainen kyllä niin kuin siellä henkilöstössä, että he vieläkään eivät täydellisesti uskoneet niin kuin minuun. Ja sitten että usein tuli tämmöinen henkien taistelu, että joku tuli ja sanoi mulle, kun mä tein suuria muutoksia, että ei tämä ole marimekkomaista. Niin mä sanoin, että oliko se marimekkomaista, mutta tuli hirveä ilkeä, että oliko se marimekkomaista, että te teitte 200 miljoonaa tappiota 6 vuodessa. Ja se oli niin kuin aina mä iskin takaisin. Mutta sitten mä keksin tällaisen hirveän hienon asian. Että kun oli tämä Haikon kartanon kiitosjuhla, niin mä kutsuin sinne 3 tärkeää henkilöä. Herra professori Saariselta oli ilmestynyt juuri kirja Muutostekijät. Mä kutsuin Esa Saarisen sinne hehkuttamaan semmoisen, niin kuin, miksikä sä kutsutkaan, sä tunne, mitä nostetta se nyt olikaan? Oliko se maagista nostetta? Ei. Se on paljon. Oliko se vielä enemmän? Oli.
No joka tapauksessa mä kutsun hänet hengen nostuttaja. Se ei muista itsekään enää näitä luentojensa otsikoita. Hengen nostattajaksi. Ja Saarinen tuli sinne, kuulkaa, ja piti sitten oikein mielettömät, järisyttävät, kuten hän itse kutsuu, esitykset. Ja se oli todella niin järisyttävää, että kun kansa lähti sieltä, niin 2 viikkoa puhuttiin vain Saarisesta. Mä en ollut enää yhtään mitään. Mutta sitten mulla oli myös 2 muuta esiintyjää siellä. Siellä oli Heimo Langinvainio puhumassa. Siihen aikaan oli hirveästi muotia burnout, kun aina on tämmöisiä muoti-ilmiöitä. Ja hän oli puhumassa taas siitä, että sehän on hirvittävän tärkeää, että ihminen on tunteva ihminen, että se tuntee suruja ja on joskus montussa ja taas on pilvissä ja niin edelleen. Ja se oli todella kanssa hyvä, koska se henkilöstö tarvitsi niin kuin semmoista hengenravintoa. Ja sitten siellä oli vielä puhumassa Turun yliopistosta semmoinen professori kuin Jorma Heikkilä, niin hän oli puhumassa luovuudesta. Ja sen esityksen nimi oli Luovuuden ylistys. Ja mun täytyy sanoa, että sen tilaisuuden jälkeen, sen suuren kiitosjuhlatilaisuuden jälkeen, jossa kiitettiin itseämme ja toisiamme siitä 193 markan onnistumisesta, se oli startti Marimekon siihen suureen unelmaan menestykseen. No, löytyykö sinulle vielä jotakin kysyttävää? Mä luulen, että ne ei kyllä lopu tässä. Ehkä tämmöisenä yleisempänä kysymyksenä, siis Suomi ja suomalaisuus on yksi sun voimavaroja ja rakkauden kohteita. Kuvaa sitä, miten sä näet Suomen. Ja myöskin sitten ehkä ajatellen eteenpäin, koska meillä on täällä tulevan Suomen rakentajia. Kaikki on Suomen rakentajia täällä. Tämä on todella mulle hirveän hyvä ja tärkeä tilaisuus. Kiitos, että sain tulla. Ensiksi, kun ajatellaan, että eettisyyden periaatteet on hyvyys, kauneus, totuus, niin sehän on ihan mahtava niin kuin tämmöinen energian lähde, jos ihminen niin kuin pystyisi vähänkään toteuttamaan näitä eettisyyden periaatteita. Mä kuuntelen nykyään, kun mulla on aikaa nyt enemmän, esimerkiksi näitä eduskunnan keskusteluiltapäiviä. Ja se on niin surullista kuultavaa, kun ne riitelee siellä koko ajan. Että semmoisesta niin ei hakemallakaan saa mitään rakentavaa, niin kun mun mielestäni niin mä en löydä sieltä mitään. Että se on niin kuin, ne syyttelee toisiaan ja kaikkea sellaista, nythän mä olin liittänyt iltarukoukseen, että tuo Suomi saisi kultaa tuolla jääkiekon taistelussa olympialaisissa. Ja koska se olisi taas semmoinen, jossa kuuluttaisi yhteen ja se kasvattaisi niin kuin sitä henkeä, että meillä olisi niin kuin yhteenkuuluvaisuutta ja meillä olisi ainakin jotakin yhteistä. Kun on, niin kuin kaikki on niin kuin erillään täällä Suomessa tällä hetkellä. Poliitikot on ihan oma ryhmänsä, yrittäjät on oma ryhmänsä, kansa on ihan oma ryhmänsä. Ja puuttuu niin kuin sellainen, jossa niin kuin, en mä nyt talvisotaa kyllä toivo, se on niin kuin varma asia, mutta että kuitenkin niin kuin se jääkiekkovoitto nyt, se kulta olympialaisissa olisi tehnyt asiaa. Mutta kyllä mä sanon suoraan, että kyllä tämäkin oli hyvä juttu, tämä pronssi. Sä katsoit pronssiottelun. Totta kai mä katson. Mutta yksi asia, mitä mä sanon, että tässä mä haluan sanoa teille yhden asian. Täällä on niin paljon byrokratiaa, että kuvitelkaa, että sanotaan etukäteen, että 12 mitalia on tultava. Eihän sellaisia, olisivat puhuneet unelmista ja siitä, että meillä on unelmana, että me onnistutaan kaikilla alueilla. Ei sellaisia, niin kuin, siis on toinen asia, jonka mä haluaisin romuttaa tällä hetkellä bisnesmaailmassa, on tämä delegointi.
jossa nyt nykyään yritetään delegoida vastuuta yrityksissä. Eihän vastuuta voi delegoida. Tehtäviä voidaan delegoida, mutta vastuuta ei. Yritysvetäjä on aina viime kädessä vastuussa kaikesta. Niin hyvästä kuin pahastakin. Ja tähän Suomen elämään mä en kyllä uskalla enempää ottaa, kun mä oon muutenkin ollut semmoinen lööppien kuningatar, niin mä oon taas kohta lööpeissä, että elää kyselle niin hulluja kuitenkaan. Mutta sano kuitenkin sen verran, että mikä suomalaisuudessa on vahvuutta? Mitkä on sellaisia meidän suomalaisten ehkä meidän kulttuuriin liittyviä, ehkä meidän taustoihin, ehkä meidän yhteiseen merkitysmaailmaan liittyviä asioita, jotka on vahvuuksia edelleen tässä ajassa, ehkä nimenomaan tässä ajassa? Siis viisas kansa. Siis Suomen kansa on niin viisas kansa. Katsokapas kaikkia näitäkin, mihinkä he ottavat, niin kuin, mihinkä he reagoivat. Ja niin kuin näitä merkillisiä gallupiakin, kun tehdään, niin siellä on niin suurta viisautta. Ja tiedättekö Suomen nuoret? Mä sanoin, että mä oon niin ylpeä Suomen nuorista tänä päivänä. Siis tällaista nuorisoa, kun Suomessa on, ei ole missään muussa maassa. Nyt tähän Suomen nuorisoon täytyy saada uskoa ja uskallusta. Joka on se, joka on ykkösasia. Ihan näin pienessä piirissä, josta mä oon tosi iloinen, että sali on täys. Mutta kuitenkin niin haluaisin sanoa, että tuolla ovella tuli kaksi nuorta miestä ja sanoivat, että hekin on yrittäjiä, paitsi että opiskelevat samalla. Niin tällaisia on Suomen nuoret. Ja mä sanoin, että mä näin heissäkin semmoisen suuren niin kuin toivon ja semmoisen kipinän, että täältä tullaan ja täältä tehdään seuraavia Nokioita. Näinhän se on. Mikään täällä mahdollisuus. Siis Suomi on kuulkaa mahdollisuuksien maa. Jos te ajattelette esimerkiksi minuakin, mistä mä oon lähtenyt pahvilaatikkoni kanssa Keski-Suomen metsistä. Ja mä oon pystynyt kuitenkin raivaamaan ilman rahaa itseni Suomen, niin kuin, sanotaan, bisnesmaailmaan. Niin minusta niin kuin, teidän täytyy uskoa vain itseäni, nuoret, siis, ja rynniä eteenpäin. Mutta aina pitää muistaa se, että millä ehdoilla. Et se on se yksi tärkein asia, koska kaikki kunnialliset teot on kuitenkin niitä, jotka on jo vie eteenpäin. Sanna, mä antaa sulle aplodit tässä kohdassa. Me tuossa alkuvaiheessa vähän puhuttiin sun kotitaustasta ja sitten sun äidistä ja sitten sä tulit siitä loppujen lopuksi tähän tosi kauniiseen oikeastaan kehotukseen niin meidän osallistujan leidelle tässä kohdassa koskien sitä, että mitä heidän äiteinä tulisi lapsilleen sanoa, mutta mä pyytäisin, että sä vielä kuvaisit ennen kuin avataan tilanne yleisökysymyksille, niin että sä kuvaisit tätä sun isää. Mielelläni. Niin kuin meillä kaikilla naisilla on niin kuin nämä miesihanteet, niin kyllä mun täytyy sanoa, että meidän isä kaikista heikkouksistaan huolimatta oli mun ykkös. Ihan oli kohde, koska hän oli rehti työmies ja teki sen työnsä todella upeasti. Esimerkiksi meillä on pienestä kodista tämmöinen korkea mäki näin, ja siellä mäen päällä on tie. Niin isä sanoi mulle, että siitä näkee ihmisen, miten se niin kuin kävelee ja kulkee. Ja kun mä lähdin kouluun pyörän kanssa, niin mä juoksin pyörän kanssa sen mäen ylös, että isä näkee varmasti, että kyllä musta jotain tulee. Eli se oli aina hirvittävän tärkeää, että mitä isä musta ajattelee. Ja sitten
tapahtui tämmöinen juttu, että kun mä olin lähdössä Helsinkiin, ensinnäkin hän piti huolen, että nuoria miehiä ei saanut lähestyä mun kotia 2 kilometriä lähemmäksi, ei ollut mitään asiaa. Ja mä olin semmoinen Shanghai-lilin näköinen pitkä mustatukka ja menokenkä oli silloinkin jo ihan hallinnassa. Isä kerrankin sitten mä tulin tanssista ja siellä oli semmoinen yksi helsinkiläinen poika, joka oli lähtenyt mua saattamaan. Ja me mentiin semmoista metsätietä sitten tuulta vähän niin kuin pakoon. Ja se poika nosti mua ilmaan, niin isä huusi pensaasta tyttö kotiin. Eli siis se oli niin kuin että uskokaa tai älkää, niin mä puhun näistä siitä syystä, että minusta välitettiin. Ja se on se yksi tärkeimpiä asioita. On se työyhteisössä, on se perheyhteisössä. Tai missä tahansa, niin se välittäminen. Ja silloin kun mä lähdin sitten Helsinkiin pahvilaatikkoni kanssa 16-vuotiaana, niin isä pisti tämmöiset ultimaattomit pöytään siinä viime hetkellä, että jos nyt lähdet, niin lähdet viimeisen kerran. Mä sanon isälle, isä rakas, nyt mä otan elämän omiin käsiini 16-vuotiaana. Ja sitten me lähdettiin, sitten hän saatteli siinä mua sinne rapulle ja hän pisti mun käteeni viikatut rahat, varmasti viimeiset rahansa. Ja se oli semmoinen kunniavelka. Se oli paitsi rakkauden velka, mutta se oli semmoinen kunniavelka. Mä aina ajattelin, se oli mulle niin hirvittävän tärkeä asia, että mulle tuli, kun mä linja-autolla tulin Helsinkiin, niin mä itkin ja mietin, että ikinä sen isän ei tarvitse mua hävetä. Elikkä semmoiset, ne on niin arvokkaita asioita, ne kuuluu siihen meidän arvomaailmaan. Jotka semmoinen kunniallinen arvomaailma, niin se ei saa olla katoava luonnonvara. Sitten kun sä saavuit siis 16-vuotiaana Helsinkiin, niin mitä tapahtui? Kohta tästä tulee kuulkaa kaikkea muuta, kun mä en muista mikä tämä iltapäivän nimi, oliko tämä Businessiltä? Tämähän on tämmöinen merkillinen. No sehän se vasta merkillinen asia oli, kun mä tulin Helsinkiin ja sitten mulla oli yksi ainoa osoite. Ja mä tulin Sörnäisiin. Ja mä Kulmavuoren kadolle ja se osoite oli sinne ja mä soitin ovikelloa ja siellä semmoinen täti tuli ovelle. Pani sen hakasen siihen heti paikalla sen turvaketjun. Ja kurkisti sieltä ja sanoi, kuka te olette? Minä esittäydyn. Minä olen teidän entisen miehenne, entisen vaimon veljen tytär. Se oli lähin sukulainen. Mä sanoin, että jos täti päästäisi mut sisään ja antaisi mun olla yhden yön, niin mä hankkisin huomenna asunnon. Täti päästi ja aamulla täti oli lähtenyt. Hän oli työssä elannon virvoitusjuomatehtaalla. Ja hän lähti sitten työhön ja sitten hän mä niin kuin sitten, kun aurinko alkoi paistelee ja päivä tuli, niin mä näin miten hirvittävän likainen se koti oli. Ja mä olin aina tottunut siihen, että mun koti oli tosi puhdas ja kaunis ja niin mä aloin siivota siellä. Mä siivosin, kuurasin tiskipöydänkin niin, että se täti luuli, että mä olin ostanut uuden tiskipöydän. Ja sitten hän sanoi, että kuinka se voi olla mahdollista, kun mä olin keittänyt hänelle lihakeiton. Että kun sä pystyt niin mä sanoin, että minä laitoin kengän oven väliin ja kävin kaupassa. Että mä olin kyllä niin maalaistyttö, että ei kyllä enempää voi olla. Ja sitten ihmiset
ei niin hirveästi mua rakastaneet, kun mä hakkasin niitä mattojakin mihin aikaan vaan siellä. Eli se oli niin kuin mulle oikein semmoinen korkeakoulu tämä ensimmäinen juttu. Mutta sitten täti oli kauhean kiltti, se ihastui kauheasti tähän kaikkeen, mitä mä olin tehnyt siellä. Ja hän sanoi, että saat jäädä asumaan tänne. Ja sitten hän hankki mulle vielä työpaikan. Kun mä menin iltakouluun sinne Kruunohaakan keskikouluun ensiksi, niin hän oli hankkinut mulle semmoisen työpaikan, että mä pääsin 4. linjalle maitokauppaa myymään päiväksi. Eli mulla oli yhtäkkiä asunto ja työtä. Ja se oli kaikki siitä seurausta, jos nyt näin saan sanoa se vielä tässä, että mulla oli niin kuin hyvä tämä kotikasvatus, että mä tiesin, mitä mun pitää tehdä siellä niin kuin siitä, esimerkiksi siitä yösijastani siivota ja niin edelleen. Enhän mä odottanut, että mä saan sitten jatkaa siellä. Mutta että nämä on semmoisia, niin kuin, mä en tiedä tuon Saarisen tarkoitusperiä, mutta olisiko nämä elämän eväitä? Kyllä nämä on elämän eväitä. Tässä meillä tässä ihanasti jaat. Otan kysymyksiä. Mä en löydä sitä, onko se Jaakko, sulla se mikki? Okei. Elikkä, olkaa hyvä. Kysymyksiä Kirstille. Jaakko löytyy. No, Jari Nieminen, hei, mitä unelmia vielä on jäljellä? No, ykkösunelma on ollut jo tässä pitkän aikaa, että musta tulisi hyvä ihminen. Koska se on sellainen asia, että vaikka mä niin kuin aamupäivällä niin kuin yritän ja mä oon puoleen päivää ihan omasta mielestäni hyvä ihminen, mutta iltapäivällä menee jo huonommin. Et se on semmoinen yksi tärkeimpiä unelmia, mutta sitten on ihan tuommoisia käytännönkin unelmia, että ei sitä tiedä, jos vaikka löytäisi vielä tässä semmoisen uuden yrittämisenkin idean, koska kyllä kamala palo on yrittämiseen. Mä oon niin hengiltäni ja vereltäni yrittäjä, että kyllä nämä on ollut vaikeita hetkiä Marimekon jälkeen. Kiitoksia. Jaakko, mutta Jaakko, tässä oli. Kari Janhunen. Marimekko oli sen vuoden 1992 jälkeen sitten pitkälti 2000-lukuun niin Suomen parhaiten tuottanut osakkeen omistajalla. Siitähän oli vuodesta toiseen kirjoitettiin. Mitkä oli ne suuret käännekohdat, mikä teki tästä 200 miljoonaa 6 vuodessa tappiota tuottaneesta yrityksestä, joka oli osaameryhtymää silloin, niin mikä siitä teki teidän johdossanne muutamassa vuodessa niin menestyksen? Mitkä oli ne käännekohdat? Toi mikki ei ole auki varmasti. Eli mitkä oli ne käännekohdat, jonka seurauksena niin Marimekko alkoi sun johdolla nousta? No kyllä mä sanoisin, että siinä oli, siis se ykkösasia oli se, että mä sain henkilöstön niin kuin sitoutumaan. Kysytkö sitä, että minun aikana niin millä päästiin niin kuin alkuun sitä nimenomaan? No joo, no kyllä se oli se, että mä sain niin kuin henkilöstön mukaan siihen sitoutumaan siihen suureen unelmaan ja siihen meidän tulevaan suureen Marimekon niin kuin nousuun ja menestykseen. Siis silloin kun mä tulin Marimekkoon, niin mähän lähdin niin kuin siitä, että Marimekko ei ole niin kuin sillä tavalla mun näköinen yritys ollut, koska mulla oli ihan erilainen yritys aikaisemmin. Mutta mä lähdin viemään tämän Neron suurnaisen armiratian työtä eteenpäin. Ja mä itse heittäydyn niin kuin siihen niin kuin niille periaatteilla. Ja samalla lailla mä sain myöskin
henkilöstön, joka oli odottanut vain sitä, koska Marimekko oli Amerin aikana byrokratisoitunut. Siellä tehtiin esimerkiksi, jokaisesta tunnista piti tehdä raportti, eli siis koko kuukauden lopussa sitten annettiin tämä raportti, jokainen henkilö antoi tämän raportin, mitä he oli tehnyt kuukauden aikana. Ja kun yritysihmiset on kaikki luovia ja tämmöisiä ihan toisenlaisia tekijöitä, niin he täytti niitä raportteja viimeisinä päivinä. Eli eihän niillä ei ollut mitään järkeä tällä koko raportin tekemisellä. Jolloin yhtenä kauniina päivänä mä otin tämän Marimekon lokero-organisaatio-kaavion ja kutsun kaikki tuonne ruokasaliin ja käänsin sen alaspäin. Ja mä sanon, että me romutamme niin kuin byrokratian. Ja johtaja oli siellä alaspäin alimmaisena. Mä sanon, että johtajan kuuluu johtaa alhaalta päin ja olla siellä alimmaisena. Ja te olette niitä osaajia ja tekijöitä. Ja mä sain sen henkilökunnan niin kuin sillä tavalla jotenkin aivan uskomattomalla tavalla mukaan. Ja että se oli yksi suurin voimatekijä siinä. Ja se on, jos nyt tänä päivänä katsoo taaksepäin, niin kyllä se oli suuri ihme. Koska mä löysin vielä, sitten kun me oltiin menty sinne Ameriin takaisin ja mä olin kirjoittanut sen kauppakirjan alle, niin mä tein siihen semmoisen lisäyksen. Mä en tiedä mistä semmoinen yhtäkkiä niin kuin tuli, että mä en pystynyt niin kuin siinä näiden liituraitomiesten seurassa niin kuin hirveän tarkkaan lukemaan koko sopimusta. Jolloin mä pyörsin tämmöisen konsulin sinne, että ellei tase vastaa kauppaa, niin mä saan purkaa sen. Ja niin siinä kävi, että mä löysin 10 miljoonalla epäkoranttia tavaraa. Ja mä olin pyytänyt sinne tämmöiset asiantuntijat niin kuin 3 viikoksi. Niitä oli 4 ihmistä, jotka kävi läpi koko Marimekon varaston. Ja sieltä löytyi 10 miljoonaa epäkoranttia tavaraa. Ja sitten mä menin takaisin oman tuomarini kanssa sitten Ameriin ja siellä oli taas hallintoneuvoston jäsenet paikalla ja sitten me kerrottiin tämä totuus, että täällä on tämmöinen juttu ja niin siinä kävi, että kauppahinnasta miinustettiin 10 miljoonaa. Eli se alku oli niin kuin sillä tavalla aika rankka. Ja en mä tiedä, minkä takia mustakin tuli semmoinen taistelija, vaikka mä niin kuin jotenkin, että mä olin niin kuin päättänyt, että mä en, niin kuin, että mä en niin kuin itse uskoin siihen, että Marimekko on niin kova merkki, että sitä ei pysty huonolla tekemiselläkään pilaamaan. Että mun täytyy sanoa, että ei tässä sen suurimpia, siis kyllähän se muuttui sellaiseksi myöskin, jos yksi semmoinen hirveän tärkeä asia oli, että Marimekko oli, sitä johdettiin niin sanotusti 8. kerroksesta. Ja mä lähdin ulos. Että me tehtiin siinä ensimmäisenä vuonna 150 näytöstä Suomessa. Ja mä kävin puhumassa 150 paikassa. Ja mulla oli kans tämmöinen, mä matkin saarista, niin tämmöinen hengennostutus meno päällä, koska se oli lamakausi Suomessa. Ja sillä tavalla mä sain niin kuin jotenkin ne asiakkaatkin puolellemme. Että se on kuulkaa aivan uskomaton määrä, minkälaisia kirjeitäkin tuli sitten ihmisiltä, että me ollaan tyhjennetty vaatekauppia. Me tullaan, niin kuin mun tukihenkilöksi, että me tullaan ostamaan vain Marimekon tuotteet. Eli hirvittävän upeita niin kuin se, miten ihmiset Suomessa. Et Suomen kansa on kyllä ollut mun suurin tukiryhmä. Yksi kommentti tuohon, siis tätä Kirstin ajan Marimekkoa kuitenkin sillä aika läheltä seuranneena, niin siis se mun kannalta katsoen, niin tämä siis vastaus tähän kysymykseen, että mitkä oli ne käännekohdat, niin on, että oikeastaan oli vain yksi käännekohta, ja se yksi käännekohta oli se, kun Kirsti Paikkanen tuli Marimekon johtoon. Mitä sitten sen jälkeen seurasi, oli
kaiken aikaa erilaisia itsessään pieniä asioita, mutta ne olivat oikean suuntaisia. Sen seurauksena, että ne erilaiset ihmiset niissä eri tilanteissa niin toimi niin keskimäärin eri tavalla kuin he siinä asti olivat toimineet, niin suhteessa siihen, mitä tavoiteltiin. Ja siis tämä logiikka on ikään kuin akateemisesti katsoen siis yllättäen vaikea ikään kuin hyväksyä, että näin voisi olla. Et suuria asioita voisi syntyä tavallaan niin pienistä itsessään vain vähän jotakin olemassa olevaa muuttavista toimista, mutta kun niitä tulee toinen toisensa jälkeen, päivä toisensa jälkeen, vuodesta toiseen, niin että ihmiset tukee toinen toisiaan niin siinä prosessissa, niin se on se, mikä synnyttää sen ikään kuin se massiivi muutoksen sitten loppujen lopuksi, mutta sen kaiken nyt Marimekon tapauksessa sysäs liikkeelle, niin Kirsti. Siis samalla tavalla kuin voi sanoa näin, että siis toisenlainen tapaus suuri yritys rintamalta, niin jos mä ajatellaan sitä, että mitä Matti Alahudan aikana on tapahtunut koneessa, niin voidaan sanoa, että no siinä on tapahtunut käännekohta. No mikä se käännekohta on? No se oli käännekohta se, kun Matti tuli sinne johtoon, jonka jälkeen on tapahtunut sitten suuri joukko itsessään pieniä asioita, mikä kaikki kuitenkin on sitten yhteenlasketusti, niin se kehitys, mikä siellä on tapahtunut. Palatakseni vielä Kirstiin, niin sit ikään kuin alkuperäiskäännekohdassa, joka oli se, että sä sinne menit sinä ihmisenä, mikä sä olit, sillä aitouden ja rehellisyyden ja myöskin niin kuin koko ihmisenä olevuuden tavalla, mikä on sulle tunnusomaista, niin mitä sitten tapahtui, niin oli se seuraus myöskin, mihin tuossa pikkasen viittasit, mutta mitä mä toivoisin, että vähän kommentoisit vielä lisää, joka oli se, että sä ikään kuin, sait suomalaiset ihmiset ja sitten vähitellen vähän muutkin, mutta varsinkin suomalaiset ihmiset, jotka kuitenkin olivat siis se Marimekon varsinainen tuki myöskin varsinkin markkinamielessä, niin sä sait heidät syttymään, että ihmisten sydämet syttyivät. Kommentoikin sitten tätä niin kuin sydämien syttymistä. Siis annan sanoa vielä yhden asian. Se liittyy lisäksi meidän historiaan sikäli, että silloin kun mä tapasin sinut ekan kerran tuolla, vai kerron mä tämän vasta myöhemmin? Kommentoi ensin tätä äskeistä. Siis, no tämähän on mun lempiaihe, mistä sä puhut, koska yleensäkin Suomi on pieni maa. Ja täällä niin kun ei sovi ollenkaan semmoinen johtamiskulttuuri, että johtajat asettuu sinne torninsa niin kun sieltä johtamaan. Vaan oikea johtaja on mukana kaikissa toiminnoissa. Ja menossa siellä niin kun ensimmäisenä, ja se on se tärkeä asia. Ja myöskään johtaja ei tarvitse niin kun olla niin hieno johtaja, että se ei ottaisi kiinni kaikkiin asioihin. Esimerkillisesti painaa edellä ja tekee töitä oikein olan takaa. Se on yksi tärkeimpiä asioita. Eli silloin kun yritykseen tulee sellainen yrityskulttuuri, että alkaa olla kuulkaa titteleitä ja johtajia, nimittäin siinä mun ensimmäisessä yrityksessä, jota mä en niin kun edes tiennyt, miten pitää bisnestä tehdä, niin mulla oli lähetäjillekin oli käyntikortit, koska ne on ihan yhtä arvokkaita. Mä sanoin, että mä sain sielläkin yhden hirveän hienon opetuksen siinä ensimmäisessä yrittämisessä. Niin siinä oli semmoinen lähettityttö, joka samalla sitten arkistoi niin kuin papereita mappeihin, kun me muut heitettiin siihen pöydälle. Ja sitten kerran hän pyysi jopa näillä sanoilla, että saisinko minä audienssin, että hänellä olisi minulle puhuttavaa. Ja mä sanoin, että joo, et ilman muuta. Ja hän tuli sitten mun huoneeseeni ja sanoi, että kuule, tiedätkö mitä? Sä oot kaikkein mahdottomin siinä, että sulla ei ole mitään järjestystä. Että sä roiskit ne paperit siihen mun pöydälle. Ja ojentin mua oikein todella. Ja mä annoin hänelle stipendin siitä syystä, että hän hoitaa näin hyvin omaa tehtävänsä. Ja se sama mentaliteetti, se henki pitää olla niin kuin yrityksessä, että kaikilla täytyy olla mahdollisuus jopa ojentaa toimitusjohtajan silloin, kun hän ei ole oikeassa ja niin edelleen. Ja sitten myöskin se, että toimitusjohtaja osallistuu kaikkeen.
just siihen raakaan tekemiseen, mihin kaikki muutkin. Toihan on myöskin halua oppia, siis että sen kautta, että ihminen tekee jotain, niin toiset tietysti näkee sen eri tavalla kuin se henkilö, joka sen itse tekee, sen näkee, jonka takia kysymys on, että missä mitä sitten henkilö on valmis korjaamaan sitä, mitä hän tekee, niin sen palautteen valossa, mitä toisilta saa. Jolloin jos se henkilö on johtaja, niin hän voi sitten, jos hän ei halua sitä palautetta kuulla, eli tässä suhteessa kehittyä ja kasvaa, niin hänen paras tapansa on synnyttää semmoinen pelon kulttuuri, että kukaan ei uskalla esittää sitä. Joo, mä sanoin, että ystäväni Jorma Ollila, joka on kertonut mulle näistä omista jutuistaan, miten hän, niin kuin, tietysti hän on niin suuri johtaja, että hän kulkee eri sfääreissä, eli tässä nyt ei puhuta ollenkaan niin kuin meikäläisestä ja hänestä samassa rivissäkään, mutta, mutta kuitenkin hän on kertonut, miten hän niin kuin lähestyi silloin loistoaikoinaan niin kuin henkilökuntaa ja oli mukana niin kuin, ja kiinnostunut heidän tehtävistään ja kävi syömässä kansan kanssa yhdessä samassa paikassa ja niin edelleen. Eli ne on hirveän tärkeitä asioita, tämmöiset asiat. Okei, sitten lisää. Siellä on kysymys. Jaakko, tuolla olette taimpana, ehkä 6 riviä taimpana. Onko se päällä se mikki, kun musta se ei kuulu? Terve. Nyt kuuluu varmaan. Joo, Jens Ersen Aalto Entrepreneurship Societysta. Eletään nuorena kanssa sellaista aikaa, jossa välttämättä kasvuyrittäminen ja yrittäminen ei ole se päällimmäisen vaihtoehto. Opiskelee kauppakorkeakoulu, jos on menestynyt, niin pääsee investointipankkiin ja konsulttifirmaan töihin. Niin millä sanoilla sä rohkaisisit nuoria yrittämään, lähtemään tekemään kasvuyrityksiä, muuttamaan maailmaa? Millä alalla sä rohkaisit ihmisiä lähtemään yrittämään kasvuyrittämismielessä? Onko jotakin aloja? Mun täytyy sanoa, että se on erittäin haastava kysymys, koska nyt on todella mahdollisuuksia, hirvittävän paljon uudenlaisia mahdollisuuksia. Mutta jos ajatellaan, että Suomessakin on tämmöisiä yrityksiä kuin Paulig, Sulberg, Fazer, ja kaikki on alkanut pienestä. Niin kyllä kaikkein ihanin onnistuminen tapahtuu silloin, jos se on sulle ominaista niin kuin itsellesi. Et jos sun on esimerkiksi jotenkin koulutus tai kokemus tai joku intohimo johonkin, ja se sitten lähdet, koska mä voin kertoa omasta kokemuksestani tuon mainostoimiston kanssa, että tänä päivänäkin vielä jonain iltahetkinä, kun tuntuu siltä, että kyllä olisi hienoa, kun olisi työpaikka, niin mä ajattelen, että joo, mä perustankin taas mainostoimisto. Eli sitten kun on johonkin ollut oikein kunnon intohimo ja tämmöinen semmoinen tunne, että mä haluaisin tehdä, niin silloin pitää lähteä tekemään. Rohkeasti vaan ja pitää uskoa siihen juttuun. Eli mitään aloja en uskalla sanoa ääneen, koska se täytyy tuntua itsestä hyvältä silloin, kun lähtee. Että, silloin kun mä lähdin Marimekkoa vetämään, niin siinä oli suurin syy ilmeisesti se, että mä asuin silloin jo Ranskassa. Mä olin ollut 1,5 vuotta ja mulla oli siellä ihana mies ja mun piti mennä naimisiin. Ja ihan näin, nyt saatte kyllä sääliä mua, että mä vaihdoin niin kuin sen miehen Marimekko. Mutta arvatkaa mitä, mä en ole päivääkään katunut. Siellä taempana oli, ehkä 5 riviä taempana. Niin, mä sanon vielä siitä Marimekosta, että Marimekkoon mä lähdin sille mielellä, että mulla oli koti ikävä ja mä ajattelin, että mä lähden pelastamaan Suomen. Ei ollenkaan vähempää, koska silloin täällä alkoi lama. Elikkä
siihen liittyy tämmöisiä suuria rakkaudenvelkoja tätä maata kohtaan, koska mä oon tälle maallekin kiitollinen siitä, että mä oon köyhän lapsena saanut onnistua tässä mahdollisuuksien maassa. Ja muistakaa se kuitenkin edelliselle kysyjälle, haluan sanoa vielä. Tämä on mahdollisuuksien maa. Pitää vaan uskaltaa. Ole hyvä. Kiitos. Jan Erola, teidän tarinassanne varmaan inspiroivinta on juuri tämä rohkeus lähteä ikään kuin tuntematonta päin, mutta minua kiinnostaisi kuulla tarkemmin, miten vuonna 1969 syntyi liikeidea perustaa naisten mainostoimisto. Kuten olette moneen kertaan maininnut, niin nämä harmaapukuiset miehet ovat hallinneet Suomea hyvin paljon senkin jälkeen. Tosi hyvä kysymys. Kyllä tämä on oikein mun lempiaihe. Arvoisat naiset, minä nousin barrikaadeille naisten puolesta, koska naisia sorrettiin palkallisesti. Eli mä perustin naisten, mä olin semmoisessa toimistossa, jossa oli sekä miehiä että naisia. Ja mä olin osastopäällikkönä semmoisella osastolla, jossa oli vain naisia. Ja me tehtiin parasta tulosta ja me ei käyty vanhalla kaljalla, vaan me tehtiin koko päivä töitä. Eli jolloin mä jotenkin koin sen niin, että se moraali, mikä kuulkaa, on kuitenkin niin kuin se tärkeä silloin, kun bisnestä lähdetään tekemään. Ja siihen aikaan, mä en puhu tästä päivästä, tänään on aivan toinen päivä, niin silloin oli paljon villimpää ja vapaampaa tämä yrittäminen. Ja silloin oli hyvin kosteita neuvotteluja. Ja tämä, että mä perustin sitten toimiston, jossa oli vain naisia, ja se lähti heti paikalla tosi hyvän lentoon. Mutta sitten pattui tällainen juttu, että Amerikassa oli tämmöinen Mary Wells, joka oli perustanut myöskin naisten mainostoimiston. Ja se oli kaikkein korkein pörssissä sen osakkeet, koska oli niin menestynyt. Ja sitten Suomen lehdistö kirjoitti näin, just silloin kun mulla oli toiminta alkanut, puoli vuotta oli toimittu, että Mary Wells hankki asiakkaita sänkykamarin kautta. Niin mä olin hyvin kiitollinen Suomen lehdistölle, että ne antoi tämmöisen hyvän alkustartin, että kukaan nyt ei usko enää mun mainostoimistoni, jos naisten yrittämistä arvostetaan näin vähän. Ja sitten yksi mainostoimisto järjesti paneelikeskustelun Marskiin, jossa oli kaikki mainoskurut paikalla. Ja sitten mäkin olin sitten siinä paneelissa, mäkin olin kutsuttu sitten eri mainostoimistoja ja vetäjiä niin kuin siihen paneeliin. Ja sitten mä alustaja kysyi Eero Kinnuselta, joka oli siihen aikaan mainostoimisto sekin toimitusjohtaja, että tutkimuksessa on ilmennyt, että teillä on kaikista vähiten naisia johtotehtävissä. Siellä ei ollut ilmeisesti ollenkaan naisia johtotehtävissä. Niin häneltä kysytte, että mitä te tähän vastaatte. Niin Eero Kinnunen vastasi, että siitä syystä, että naisiin ei luoteta ja naiset eivät heille ole auktoriteettia. No, alustaja kysyi heti perään, no Paakkanen, mitäs tähän sanotaan. Mä sanoin, että no kun mä en ole sama kuin Eero Kinnunen, että Eero Kinnunen kävelee käytävillä ja lyö rintoihinsa, että luottakaa minuun, kunnioittakaa minua. Minun täytyy luoda luottamus ja minun täytyy luoda kunnioitus. Eli niitä ei osoiteta. Jolloin voi sanoa, että heitin silloin taistelukirveen jo kehään ja aloin puolustaa niin kuin edelleen sitten tätä omaa rotuani ja sitä, että uskalsin lähteä niin kuin tämmöiseen yrittämiseen. Ja ei se kuulkaa häirinnyt. Se lähti hirvittävän hyvään nousuun heti. Ei yhtään tappiollista vuotta. Ja velkapääoma, kukaan ei antanut mulle lainaa esimerkiksi, eikä luotollista sekkiteliä, kun mä olin nainen. Niin ainoa luotollinen tai velka oli se, kun mä vein pitkän minkkiturkkini kaniin. Se oli vieras pääoma mun yrityksessä. Mutta se oli luovuutta.
Eli pitkään naisena bisnesmaailmassa olleena, niin olisi mielenkiintoista kuulla, että minkälaisia naisia olette kohdanneet bisnesmaailmassa ja onko näillä naisilla kenties jotain yhteistä ja ehkä jotain erilaista verrattuna miehiin. Ja sitten vielä jatkokysymyksenä, että löytyykö naisilta universaalia lojaaliutta tässä maailmassa? Mitä löytyy? No nyt taas tullaan myöskin erittäin hyvään kysymykseen, koska tämä mainehan on todella pudotettu naisten päälle, että naiset ei pärjää keskenään. Mun täytyy sanoa, että ei mun ensimmäisen yrityksen aikana, ja tämän voin sanoa ihan kulkaa käsi sydämelle, eikä myöskään Marimekon aikana, mä en ole nähnyt ikinä niiden naisten riitelevän keskenään. Eli se on niin kuin kyllä kanssa semmoinen tapu, joka pitää saada äkkiä niin kuin muutettua, koska ensinnäkin, jos ottaa huomioon senkin että vielä, että niin kuin Marimekossakin, joka on tämmöinen yritys, jossa tunteet on pinnassa, koska se on niin kuin luova yritys niin kuin periaatteelta, niin kyllä mun täytyy nostaa hattu niille naisille. Kyllä siellä oli kunnioituksen ilmapiiri työtovereita kohtaan. Ja kyllä itse ainakin niin kuin uskallan seistä rivissä ja puolustaa naista, siis se on niin kuin ilman muuta selvä. Mutta en mä usko, että kuulkaa, että tätä tarinaa on miehet keksinyt. Kyllä sen on voinut keksiä kyllä kuitenkin meidän oma rotu, koska en mä niin kuin minä en ole kohdannut myöskään sellaisia miehiä niin kuin bisnekseni aikana, jotka olisi niin kuin mua mitenkään painanut tai yrittänyt niin kuin tuhota tai tehdä mitään muutakaan jäynä. Kiitoksia, erinomaisia kysymyksiä. Okei. Sitten tässä alempanaan kanssa. Joo, hei vaan täällä kameroiden takana, Juhani Mykkänen. Mainitsitte äsken tuossa Minkki Turkkinen ja Marimekko oli tuossa 2000-luvun alussa vähän eläinaktivistien hampaissa. Yhtiö osti silloin tämän turkisyritys Grünsteinin ja siitä tuli sitten paljon aktivisteita sapiskaa. Millä mielellä olette seurannut nyt tätä viimeisintä eläinoikeuskeskustelua, kun nämä aktivistit on käynyt kuvaamassa näitä turkistarhoja ja siellä häkeissä olevia eläimiä? Ensiksikin mä en ole kyllä hirveän kova puolustamaankaan tekojani ja varsinkaan pahoja tekojani, mutta tässä kohtaa mä haluan pitää kyllä puolustuspuheen, koska silloin kun mulle ehdotettiin hallituksen taholta, että nyt ostetaan toi Grünstein, ja tiedättekö, mulle kerrottiin niistä mahdollisuuksista, jotka liittyy Venäjän vientiin, että me saataisiin Venäjälle pää auki, että me oltiin saatu jo tiettyyn maihin niin kuin aika hyvät lähdöt ja niin edelleen silloin. Jolloin ensimmäisestä hetkestä mulla koski mun sydämeeni tämä asia. Koska pitäisikö mun lukea se mun iltarukouskin täällä vielä. Mulla oli koti kuitenkin, jossa eläimet oli ykkösasia. Ja tämä mun uskovainen äiti, niin me mentiin joka, mä olin pieni, semmoinen varmaan 5-vuotiaasta edelleen siitä sitten vanhemmaksi, niin mentiin aina meidän pieneen navettaan, jossa oli yksi lehmä ja pari lammasta ja kanoja ja jotain kotieläimiä, me laitettiin niille pahnoja alle ja sitten kun tultiin sisään, niin äiti peitteli mut vuoteeseen ja istui sängylaidalla ja mulla oli tämmöinen iltarukous, että rakas Jumala, taas en ole ilta, yö joutuu ja nukutaan, surut lievitä vanhemmilta, ovat joskus he murheessaan. Kotieläimet läävässä makaa, nuo lempeät kiltittiin, oi Jumala tähteestäkaan, näin niidenkin vuoteeseen. Ja sillä hetkellä, kun mä olin pistänyt nimeni alle siihen Grünsteinin kauppaan, niin mä voin huonosti. Eli niin kuin nyt puolustellaan sitä, että se on laillinen elinkeino. Ja minähän sain, mitä olin ansainnut.
vaan ne jahtos ne turkis vastustajat oikein kunnolla. Ja sitten tapahtui sellainen asia, että mä olin tulossa Pariisista työmatkalta. Ja mä avasin Ilta-Sanomat. Ja siellä oli kyltti eduskunnan rapula, jossa luki Marimekko on verimekko. Ja siinä mä ajattelin, että huomenna mä myön Marimekon, tai sen Grünsteinin pois. Ja eniten mua se hämmästytti, että siis eduskunta päästää ne turkisvastustajat eduskunnan rapuille, ja he ovat kuitenkin hyväksyneet turkistarhauksen lailliseksi elinkeinoksi, ja eivät vaan valvo sitä, koska heillä täytyy olla valvonta, jos joka on meidän kaikille yrittäjille on ollut valvonta, niin miksei heille? Eli mä näin siinä semmoisen asian, että esimerkiksi se, että mitä mä sain kokea heidän puoleltaan, että he sitoivat itsensä Marimekon myymälöihin ja tulivat pääkonttoriin ja valloittivat huoneita ja niin edelleen. Eli se oli tosi rankkaa, mutta mä olin ansainnut sen. Mä ihan oikeasti tykkäsin, että hyvä kun teette tätä. Ja jos mä oon voinut jotenkin auttaa esimerkiksi sitä, että esimerkiksi ketut on saanut jonkun hyllyn sinne, kun niiden pitää olla semmoisella korkealla hyllyllä. Jos se on auttanut se, että mä oon uhri, niin mä oon tosi onnellinen. Ja tänään mä katson ihan samalla tavalla, että ei siellä ole mitään maa- ja metsätalousministerillä puolustamista, jos ei edelleenkään valvota tätä elinkeinoa. Se on valvottava. Ei tuommoista voi katsella, mitä siellä nyt on näytetty taas. Herra Koivisto. Niin, herra Koivisto puhuu siis. Niin, sitä kysyisin tähän aiheeseen liittyen, kun puhuttiin unelmista, piti tänään puhua, niin unelmilla se liittyy esikuvat. Niin onko teillä ollut jotain esikuvia, kun tässä puhuitte paljon, että on näitä negatiivisia esikuvia ollut paljon, näitä liituraitoja, jotka tekee itselleen kunniaa ja niin edespäin, niin olette sitten katsonut jotain ylöspäin? Tai mistä te olette sitten löytänyt nämä teidän filosofiat? Kyllä mulla on ollut esikuvia, ja mulla on edelleenkin. Eli se on hirvittävän tärkeää, että esimerkiksi varsinkin nuorena, että on näitä tämmöisiä suuria idoleita, jota voi arvostaa ja kunnioittaa ja josta voi nähdä. Mä innostun aivan mielettömästi, jos mä kuulen tällaisia suuria tekoja ja suuria saavutuksia, koska kyllä semmoiset, jotka liittyy suuriin ihmisiin, niin kyllä ne on niitä, joita kannattaa vahtaa. Esimerkiksi mun yksi rakas harrastus, että mä luen paljon elämäkertoja. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että siellä lapsenakin jo, niin se Taavi. Niin Taavi Sillantaus oli kyllä mulle. Ja yksi semmoinen tärkeä ihminen, joka suurena ihmisenä jakso kannustaa ja tukea kaikella tapaa ja kyllä edelleenkin täytyy sanoa ja uskokaa tai älkää, niin toi Saarinenkin on vähän mun esikuvani ollut. Koska tietysti kun silloin kun mulla oli aina heikkoja hetkiä Marimekossakin, kun ei voinut kaikista asioista esimerkiksi näyttääkään, jos tuli näitä yöttömiä öitä ja tuli semmoinen tunne, että kenenkään kanssa nyt voisi jakaa näitä asioita, niin toi Saarisen korva on ollut hirveän tärkeä mulle, että kyllä mä oon saanut tukea häneltä sitten ja sellaista rohkaisua, että älä nyt hellitä ja anna mennä ja paina päälle ja niin edelleen. Eli että hänellä on kyllä suuri lahja ja taito. Eli kyllä mä sanoisin, että hän on lahja tälle koulullekin, koska hän on niin positiivinen ihminen.
Et kyllä mun elämässä on edelleenkin näitä suuria ihmisiä, jotka joita mä seuraan ja ihailen ja saan heistä voimaa. Mutta sehän kaiken kaikkiaan uskot sillä lailla ihmisessä olevaan hyvään mun mielestä. Että sä oot tavallaan idealisti. Että sä haluat ajatella ihanteiden kautta ja niin, että ihanteet voivat ohjata ihmistä, niiden tulee ohjata ihmistä ja että tästä syystä ihmisen tulee vaalia itsessään ihanteellisuutta. On mun mielestä se niin kuin sun näin olemusta. On. Näin on. Se on ihan mielettömän tärkeää. Otetaan sitten vielä ehkä pari kysymystä. Ole hyvä. Jussi Sainio. Tätä salia kun tässä nyt katsoo, niin täältä kyllä niin kuin löytyy ainakin minulta löytyy niin kuin loistavat silmät, että tahtoisin kysyä, että millä tavalla te olette kehittyneet ihmisenä ja näin niin kuin johtajana saamaan ihmisten silmät loistamaan ja sydämet sykkimään. Niin, että miten sä oot kehittynyt tällaiseksi, että sä saat ihmisten silmät syttymään ja loistamaan. Tiedättekö te, että nyt mä en halua kuolla vielä 25 vuotta. Ensiksikin, niin kyllä asia on sillä tavalla, että kun siis kaikissa ihmisissä on sellaista suurta hyvyyttä ja semmoinen niin kuin halu hyvyyteen. Ja se on se, joka ainakin minua on niin kuin, että mun ympärille on sattunut niin kuin hyviä ihmisiä. Et esimerkiksi tietysti, että mä nautin suunnattomasti, kun mä kävelen kadulla ja joku nuori ihminen lyö mua olkapäälle ja sanoo mulle jonkun suuren kohteliaisuuden tai jonkun tämmöisen vähän sen rakkauden tunnustuksen, tuommoisen niin kuin arkipäiväisen rakkauden tunnustuksen. Ja parasta oli sellainen, että mä olin Turussa ja me pidettiin siinä näytöstä ja sitten tulee yksi puliukko, ja sanoi, lyö mua niin kovaa olkapäälle, mä luulin, että se lähti käsi irti. Se sanoi, että kyllä sä oot kuule hyvä akkapaakkanen. Ja mä kysyin siltä, että anteeksi, mitä naisten lehteä sinä luet? Hänellä ei ollut vastausta siihen. Mutta just tämä, että kaikissa ihmisissä löytyy niinku sellainen hyvyyden ja sellainen suuruuden siemen. Ja se on sellainen asia, joka niinku on tämä mun lempiaihe, että sulla on aina vastassa tunteva ihminen omine tunteineen. Ja sen, miten sinä kohtelet sitä ihmistä, niin sieltä se sun oma onni lähtee. Ja jos haluatte tietää, mikä on mun onnellisuuden salaisuus, niin se on kiitollisuus. Et mä osaan olla ihan oikeasti kiitollinen kaikista asioista. Ja tästä edellisestä puheenvuorostakin, mä en tiedä oikein, onko mulla sekkivihko mukana. Ei, mutta ihan tosi, kuulkaa. Tämmöiset asiat on sellaisia kantavia asioita, joilla täytyy sitten mun nyt viedä taas tätä asiaa. Kun sinä sanoit mulle näin kauniisti, niin mun täytyy viedä sitä nyt sitten jotenkin mahtipontisesti eteenpäin. Kiitos siitä. Samoin kun mikki menee sinne, niin kato tämä sydämestä sydämeen, kato se lamppu, tai se valaisin. Kun me tavattiin Kirstin kanssa ekan kerran, ehkä se oli toinen kerta, niin Kirsti antoi mun semmoisen Ingo Maurerin semmoisen uskomattoman valaisimen, missä on semmoinen punainen sydän, joka on siis meillä tänäkin päivänä. Se on siitä syystä, että Sokrates on mun semmoinen suuri filosofi Saarisen lisäksi. Sokrates on sanonut, että kaikki, mikä lähtee sydämestä, sytyttää sydämet. Ja kaikki, mitkähän kliseet ei toimi. Ja se tarkoittaa myöskin esimerkiksi bisneksessä ihan oikeasti, että sä et voi bluffata sun kansaas, sun asiakkaitas. Etkä sä voi myöskään niin kuin sun työtovereita tai sun niin kuin henkilöstöä, jonka kanssa sä työskentelet. Et se on niin tärkeä se, että tämä, mikä lähtee sydämestä, se sytyttää ainoastaan sydämet. No nyt oli kysymys. Joo, hyvä. Tervehdys, Heikki Sjöman. Olisin kysynyt semmoista, että minkälaisena unelmana sä pidät tätä meidän Aalto-yliopistoa? Kuule, tänään on tehnyt semmoisen ratkaisun, että tulen tukemaan sitä. Mm.
Koska tämä on hirvittävän hieno asia, että mennään tällä tavalla eteenpäin, koska tämä on just sitä, jossa pitää näitä aitoja kaataa ja nähdä niinku semmoista pontevaa yhteiselämää. Mä itse joudun Marimekon aikana oikeastaan, että mä sain just rehtori Kasaselta kirjeen tässä näin muutama viikko sitten, jossa hän kiitti siitä vielä, kun itse Marimekon aikana on tehnyt kauppakorkean nuorten kanssa paljon tämmöisiä keisejä, yrityskeisejä. Ja se on ollut hirvittävän tärkeää mulle itselleni. Mä oon oppinut nuorilta. Ja että se on toiminut kaksipuolisesti, mutta rehtori Kasanen kiitti tästä vielä kirjeellä oikeasti, että se oli hieno asia. Mutta mä olin kyllä nämä muut ratkaisuni tehnyt jo ennen sitä, että se ei siihen vaikuttanut. Että mä pidän sitä erittäin hienona asiana. Mä oon saanut kummaltakin yliopistolta sekä tekstistä tuolta kauppakorkeasta että taidettelusta korkeakoulusta kunniatohtoriarvon. Ja sekin jo velvoittaa minua. Et mä oon niinku siitä niin hirvittävän ylpeä, että ne yhteistyökuviot, joita me tehtiin myöskin taideteollisen korkeakoulun kanssa, niin ne on niinku ollut erittäin arvokkaita molemmin puolin. Sitten vielä yksi kysymys. Vähän siellä. Se tulee Leidiltä, mikä sopii myöskin hienosti. Tuo vähän taempana vielä. Se just... Taija Turunen, kuuluuko mitään? Sä puhut tosi paljon palkitsemisesta. Miten sä palkitset sun työntekijöitä ja jopa asiakkaita raitakakuilla, ja Esakin on saanut kakkua, ei kun sydänvalaisimen ja näin, niin millä tavalla sä palkitset sitten itseäsi, kun sä jaksat noin paljon ja sä oot niin energinen koko ajan, niin millä tavalla sä jaksat? Miten sä palkitset itseäsi? En ole hirveästi tullut ajatelleeksi, koska se on niin palkitsevaa, niin kuin sekin, että mä saan olla teidän kanssa tänään täällä. Ja se, että miten tuon asian ilmaisisin, koska mä oon ollut aina enemmän saamisen puolella kuin antamisen puolella. Ja ihan oikeasti, enkä sano tätä sokeripalaa suussa, niin edelleen mä tunnen siitä niin kuin semmoista riittämättömyyttä, että mä en ole tarpeeksi niin kuin vastannut siihen, mitä mä olen saanut. Mutta mä sanon teille vielä tällä ei kauneesti, että perästä kuuluu, koska mulla on ehkä mahdollisuus vielä korjata näitä asioita omalla tavalla. Mä olisin kiinnostunut vielä viimeisenä kysymyksenä kysymys sulta sen, että kun sä ajatet sun elämää, ja nythän me tässä jo kuulimmekin, että sulla on tässä niinku 25 vuotta niinku tällainen seuraava perspektiivi, mutta kuitenkin sulla on jo mittava kokemus tähän mennessään, niin onko jotain semmoista, mitä sä tekisit toisin, joka ehkä sitten antaa jonkun semmoisen suuntaviivan nuoremmille tässä salissa? Ja siitä mä tuun siihen kysymykseen myös, että mikä on se tärkein yksittäinen asia, mitä toivoisit, että ihmiset pitäisi mielessä, koska monet täällä ajattelee yrittäjänä yrittämistä, ja joka ei ajattele yrittäjänä yrittämistä, niin kuitenkin ajattelee rakentavuuden sanastossa, niin mikä on se, sanoisiko, sellainen henkinen perintö, minkä sä haluaisit jättää tähän saliin? Se on hirvittävän suuri kysymys, koska ihan oikeasti mä oon nytkin hirveän nöyrällä mielellä täällä sillä lailla, että kun mä menen kotiin, niin mä ihan varmasti teen nämä maailman suuret lupaukset, että ikimaailmassa mä en lähde enää mihinkään, koska eihän tästä nyt mitään tullutkaan, ja enhän mä pystynyt antamaan sitä, mitä mä olisin halunnut antaa ja niin edelleen. Eli tämä tämmöinen riittämättömyyden tunne on niin suuri, että
Mä en tiedä, mutta yhden asian mä sanoisin, että mikään ei ole niin tärkeää kuin se, että jalostaa sieluaan ja itseänsä siis niin kuin sillä tavalla, että on niin kuin valmis niin kuin uskaltamaan, koska se on se yksi tärkein asia, että uskaltaa. Ja jos ajatellaan niin kuin, vaikka niin kuin omia lähtökohtia, että mä olin sitten ilta lukiossa ja sitten sen jälkeen, niin kuin, että mä niin kuin oikeastaan mun opiskeluni on kaikki tapahtunut työn ohella, niin mä toivoisin sellaista niin kuin tämän päivän nuorille ja kaikille niille ihmisille, jotka haluavat niin kuin ponnistella eteenpäin, että niin maailma olisi niin kuin jotenkin armollisempi ja antaisi niin kuin semmoisia oikeita mahdollisuuksia, koska musta tuntuu, että vieläkään niin kuin ei valtiovallan taholtakaan ymmärretä niin kuin tätä koulutuksen ja tämän voimaa, mikä on meille niin kuin aina. Voi sanoa, että jos ajatellaan Suomen nuoria kontra esimerkiksi maahan, jossa vaan nyt on ollut aika paljon tuonne Ranskaan, niin ei voisi verrata, koska kyllä Suomen nuori on niin viisas ja siis tietää kaikkien maiden kulttuurista, puhuu monia kieliä. Ranskalaiset, hyvä kun osaavat ranskaa, ihan oikeasti. Ja sillä lailla, niin kuin, että täällä on niin kuin todella niin kuin sitä osaamista ja sitä taitoa, ja, että niin kuin, kun saataisiin vielä niin kuin sitä tahtoa ja uskallusta, että se olisi se, niin kuin se mun, niin kuin sellainen vähän niin kuin yllytys, että uskallettaisiin niin kuin todella heittäytyä näihin asioihin. Eikä pitäisi pelätä epäonnistumista, koska jos sitä oikein pelkää, niin se toteutuu. Eli se on se tärkein asia. Kyllä oli taas typerästi sanottu. Eikö se oli, kyllä oli ihanasti sanottu. Hyvät ystävät, mä uskon, että mä puhun kaikkien meidän puolesta, kun mä totean sen, että mulla on jälleen saatu. Minä olen väsynyt ja mä puhun hulluja. Mulla on saatu siis valtavalla tavalla elämänviisautta ja sellaisia eväitä, minkä kanssa mennään eteenpäin, mutta me haluamme antaa sulle kestipinen lahjan. No. Se lahja liittyy myöskin sitten siihen, että tietenkin niin vaikea antaa lahjaa siis sellaisille ihmisille, joka on niin paljon. Mutta onneksi teekkarikulttuurissa on niin ratkaisut oikeastaan kaikkiin tilanteisiin. Ja jopa tähän löytyy siis ratkaisu. Me haluttaisiin tässä nyt kaikki mukaan täydellä voimalla. Niin minä neitonen sinulle laulan kuin omalle kullalleni. Niin minä neitonen sinulle laulan kuin omalle kullalleni. Jos olis valtaa, niin kuin on mieli, niin ottaisin omakseni. Jos olis valtaa, niin kuin on mieli, niin ottaisin omakseni. Kullalleni minä laulelen. Ja kellekäs minä muille, kullalleni minä laulelen, ja kellekäs minä muille. En kyllä laula kallioille, enkä metsän puille. En minä laula kallioille, enkä metsän puille. Kirsti! Kiitos oikein paljon.
Lopettakaa. Kuulkaa, tähän on kuin morsiuskimppu. Ensin mulle lauletaan tämmöinen kosintalaulu ja sitten mä sanon vielä, missä sun mies? Kuulkaa, minullahan olisi pitänyt olla oikein rekkakuorma teille ruusuja tänään, mutta nyt ei ole, mutta se voi olla, että joskus vielä on. Kiitos, kuulkaa, todella sydämellisesti, että olen saanut olla täällä anteeksi, että ne suuret viisaudet, niin mä kotona mietin niitä nyt sitten, että mitkä jäi sanomatta. Kiitos Kirsti vielä kerran, että sä tulit tänne ja jaat sun viisautta ja koko sun säkenevän persoonan valovoimaa. Siis se yksi mitä mä tosen sanon, mutta mä sanon nyt tässä vielä, niin on se, että kerran kun mä olin Marimekossa, niin tehän pikkujoulussa, niin joulupukkina. Ja siinä oli sellainen tilanne, että joulupukki oli itse asiassa kaksi. Oli se yksi semmoinen valokuva, joka oli ollut pitkän aikaa Marimekon valokuva. Ja niin me oltiin sitten, odotettiin meidän vuoroamme tämän kaksi, siis valokuvaaja joulupukki ja sitten filosofi joulupukki. Ja siinä kun sitten jutellaan, niin ilmeni, että hän on tosiaan ollut pitkään ollut Marimekolla, hän oli ollut armin aikana. Niin mä kysyin sitten täältä näitä valokuvaajat, että mitä se vertaa, että niinku Kirstiä ja armia. Niin sitten hän sanoi näin, että armillahan oli tämä piirre, että kun hän katsoi sua, niin siis se oli aivan niin kuin valtavan vangitseva siis se katse. Mutta ihan armilla ollut tätä Kirstin siis eroottista valovoimaa. Anteeksi, kuulkaa, mun täytyy nyt kysyä, että onkohan tuo oikea professori tähän taloon? Nyt kyllä alkaa niin kuin epäilyttää hirveästi, että kiitos vain, että kutsuit minut. Okei, hyvät ystävät. Kiitoksia mielenkiintoista tilasta kohtaan. Me kiitetään vielä kerran Raikoville Aplodeille Kirstiä. Ja sitten sen jälkeen ne keskusteluryhmät tuolla jossakin auloissa, missä ne ovatkaan tässä salissa. Mutta ensin Kirstille vielä viimeiset aplodit. Kiitos vielä teille kaikille.